No niin, kello alkaa olla tasan 12. Aloitellaan tietotuottamaan hankkeen loppuvebinaaria. Eli webinaarin nimi on modernien tekoälyratkaisujen ja datalähteiden hyödyntäminen Keski-Suomessa. Ja tosiaan mun nimi on Rantosen Mika ja toimin projektipäällikkönä. Olen tänään vähän äänessä. Päästetään hankkeessa työtä tehneet asiantuntijat ääneen, minkälaisia pilot-caseja ollaan tehty. Oikeastaan tämän päivän aikataulusta sen verran, että mulla on tässä hyvin lyhyt setti tähän alkuun. Sen jälkeen lähtee asiantuntijapuheenvuorot eteenpäin. Tulee useista erilaisista caseista, mitä ollaan tehty, hyvin erilaisia. Ja sitten loppuun Tomi Tuuliranta Alvalta tulee vähän kertoa. Alva on ollut yksi näistä meidän hankekumppaneista tässä. Sitten tuonne loppuun lyhyt katsaus, vähän mitä ollaan opittu hankkeen aikana ja kello 15 sitten päätetään tilaisuus. Mutta lyhykäisyydessään hanke siis tietotuottamaan, eli Euroopan aluekehitysrahaston EAKR-rahoittama hanke. Tämmöinen parivuotinen hanke, eli 1.4.2021 aloitettu ja nyt on sitten tämän kuun lopussa, eli 31.3. tämä loppuu, eli aika lailla on kaikki hommat tehty, vähän dokumentaatioita viimeistellään ja tietysti loppuraportit ynnä muuta pitää kirjoitella. Mutta hankkeessa tosiaan tietysti tämä digitalisaatio on nyt saanut sen aikaa, että dataa on kertynyt aika paljonkin yrityksiin ja nyt sitten tietysti modernien tekoälyratkaisujen avulla pyritään niistä kaivamaan tietoa ja sitten kyberturvallisuus on ollut toisena osana tässä hankkeessa. Pitkän aikavälin tavoitteena projektin avulla vahvistetaan siis Keski-Suomen asemaa yhtenä digitaalisuuden edelläkävijä maakunnista. Pikkusen noista tulostavoitteista, eli meillä on ollut 4 tulostavoitetta. Eli tulostavoite 1, datatalouden hyödyntämistä mahdollistavien tekoälyyn ja kyberturvallisuuteen pohjautuvien tekniikoiden ja laskenta-alustojen sovelluskohteet sekä mahdollisuudet on kartoitettu ja määritetty. Eli täällä on aika paljon pystytty sitten katsoa näitä uusimpia teknologioita ja mihinkä niitä on sovellettu niin kuin maailmalla ja sitten sieltä saatu oppia näihin meidän muihin tulostavoitteisiin. Tulostavoite 2, digitaalista kyvykkyyttä kehittäviä laskenta-alustoja, ratkaisuja ja toimintamalleja on määritelty ja testattu konkreettisten pilotti-case-tapausten avulla. Ja näistä pilot-caseista me tänään tai meidän asiantuntijat, jotka on hankkeessa tehnyt duunia, niin kertovat, että minkälaisia menetelmiä, minkälaista dataa ja aika erilaisia pilot-caseja löytyy, koska on ollut yrityksiä niin kuin eri sektoreilta mukaan. Sitten tulostavoite 3, yritysten ja muiden toimijoiden ymmärrys ja osaaminen kyberturvallisuuden aiheuttamista vaatimuksista ja sen hyödyntämisestä on kehittynyt. Eli täällä on sitten ollut myös yksi kyberturvallisuuden pilot case, mitä me ollaan tehty, tai itse asiassa useampia, mutta niin kuin, parista niistä tulee vähän juttua. Sitten tulostavoite 4, tietoisuus alustatalouden mahdollisuuksista ja digitalisaation hyödyntämisestä on lisääntynyt Keski-Suomen alueella toimivissa yrityksissä. Tähän liittyen me ollaan viime syksyn aikaan semmoinen 4 webinaarin sarja pidetty, ja mä sitten hieman kerron niistä sitten enempi tuossa. Mutta ennen kuin mä päästän tässä porukan esittelemään pilot-caseja, tosiaan mainitsitte hyvin erilaisia pilot-caseja. Ollaan tehty avoimeen dataan liittyviä pilot-caseja, yrityksen dataan liittyviä, yrityksen ideaan liittyviä juttuja ja sitten yrityksen tai toimialan kyberturvallisuuteen liittyviä juttuja. Eli niin kun, jos siellä on ollut joku yritys, niin sitä on peilattu siihen kyseiseen toimialaan. Ja nyt me päästään sitten asiantuntijat lauteelle tässä ja Alatalo Janne, kun se tulee ensimmäisenä. Kyllä. Hyvä.
Saako sen toisen kalvosetin siitä? Joo. No niin, ole hyvä ja. Yes, no niin. Eli varmaan näyn myös kamerassa, näyttäisi ihan hyvältä. Niin tosiaan tämä ensimmäinen osa tästä tuloswebinaarista, niin tässä on 3 eri esitelmää. Eli mie tässä alussa, eli Janne Alatalo, on tämmöinen aihe kuin maata kiertävien tutkasatelliittien hyödyntäminen myrskytuhojen tunnistuksessa. Ja sitten Tarja Ajo ja Vesa Vertanen vielä sitten pääsee myös ääneen tässä ensimmäisessä osiossa, ja sitten on pieni tauko sen jälkeen. Katsotaan tosiaan tätä ensimmäistä keissiä, niin mitäs tässä on niin tarkoituksena tehdä? Eli täällä Suomessakin nuo myrskyt aiheuttaa aika paljon niin metsätuhoja, ja siellä on tosiaan niin kovat tuulet, kaataa ihan puita metsissä. Ja totta kai semmoinen niin aiheuttaa paljon niin taloudellisia tappioita niille metsänomistajille, niin halutaan tietenkin tietää, että missä niitä metsätuhoja sitten siellä tapahtuu siellä metsissä. Ja nämä voi olla tosiaan siellä kaukanakin korvessa, niin vähän vaikeasti saavutettavissa paikoissa, niin ei sinne nyt kukaan niin myrskyn jälkeen heti lähde kävelemään sinne metsään ja katsomaan, että missä ne puut siellä on kaatuneet, niin miten saataisiin tämmöinen vähän helpompi tapa tunnistaa ne tuhoalueet siellä. Niin yhtenä ratkaisuna tässä tietenkin on sitten näiden satelliittikuvien hyödyntäminen ja sitten niihin vielä sitten tämmöisen tekoälyn hyödyntäminen, että saataisiin automaattisesti katsottua niitä satelliittikuvia ja sitten sieltä merkattua, että joo, tuolla voisi olla metsätuhoja. Niin sehän todella paljon helpottaisi tätä tilannetta. No, noita satelliitteja on olemassa 2 erilaista, mitkä on olemassa, että tuommoisia optisia satelliitteja, jotka kuvaa ihan tavallisen valon aallonpituuksilla, eli ne kiertää sitä maapalloa jatkuvasti, kuvaa siellä maata, mutta ne on ihan normaalia kameroita käytännössä, eli sieltä tulee ihan värikuvia, mutta siinä on tietenkin ongelma, että sieltä jostakin nyt kuuluu vähän kaikua. Siinä on tosiaan vähän ongelma, että siinä voi tulla pilvinen sää, niin sittenpä ei saadakaan kuvia sieltä maan pinnasta, että mitäkäs sitten tehdään. No, tässä on toinen tämmöinen satelliittikuvantamismenetelmä, joka käyttää tämmöistä tutkatekniikkaa. Eli siinä on erityisesti tämmöinen Synthetic Aperture Radar, lyhenne tuommoinen SAR, jolla sitten nämä useimmat tutkasatelliitit toimii. Ja se on tosiaan semmoinen, että se vain lähettää sieltä satelliitiltä signaalin maata kohti, ja sitten kun se pingahtaa takaisinpäin siitä maasta tai maanmuodoista, puista, rakennuksista ynnä muista, niin se sitten kuuntelee sitä takaisin tulevaa signaalia, että kuinka lujaa se signaali on, ja sitä kautta kuvantaa sitä maanpintaa. Ja Euroopan avaruusjärjestöllä on tämmöinen Sentinel-1 mission, jossa on 2 tämmöistä tutkasatelliittia, jotka kiertää maapalloa jatkuvasti. Ja ne on ihan avointa dataa, eli ne kuvantaa sitä maapalloa jatkuvasti, ja sieltä tulee tiettyyn paikkaan, josta voi ihan kukaan vain käydä lataamassa niitä kuvia ja käyttää niitä. Ja vähän paikasta riippuen tuommoisia tutkasatelliittikuvia tulee 3-7 päivän välein, eli se satelliitti ottaa kuvaa ja menee sitten 3-7 päivää, ja sitten se satelliitti lentää uudesti sitä yli, ja sitten saadaan sieltä uusi kuva. Näissä tutkasatelliittikuvissa on kuitenkin pieniä ongelmia, niiden resoluutio ei ole kovin hyvä, että se on 5x20 metriä, 1 pikselin koko siellä, eli ei mikään kovin mahtava verrattuna noihin optisiin satelliitteihin. Mutta näissä tutkasatelliiteissa on hyvä puoli se, että se lävistää sen pilvipeitteen, ja se voi kuvantaa myös yöllä, eli ei tarvitse auringonvaloa siihen kuvantamiseen, niin se on siinä mielessä parempi kuin nämä optiset satelliitit.
Tässä on muutama havainnekuva siitä, että miten nämä tutkasatelliitit toimii. Eli tuolla vasemmalla tuo satelliitti lentää. Se kuvantaa niin oikealle puolelle nämä Sentinel-satelliitit. Ja se tosiaan jatkuvasti, kun se lentää, niin se kuvantaa sitä maanpintaa. Ja tuossa oikealla siis on tuo, että miten se signaali sieltä pingahtelee sieltä maan piirteistä. Siellä on tosiaan erilaisia tapoja, miten se signaali tulee takaisin siihen satelliittiin. Ja erityisesti tuommoinen double bounce takaisin pingahdus, niin erityisen korkean signaalin sieltä antaa takaisin. No miltä ne satelliittikuvat sitten näyttää, niin tässä on yksi esimerkki. Tuossa vasemmalla on ihan maastokartta tuosta samasta paikasta ja oikealla on sitten tuommoinen satelliittikuva, tutkasatelliittikuva siltä samalta paikalta. Ja noissa SAR-kuvissa, tutkasatelliittikuvissa, niin erityisesti näissä Sentinel-1-kuvissa, niin sieltä saa niin 2 kanavaa käytännössä. Eli se menee aika tekniseksi, että se niin lähettää tietyssä polarisaatiossa sen signaalin ja se vastaanottaa 2 eri polarisaatiossa sen signaalin. Eli siitä tulee 2 eri kanavaa, niin tässä on visualisoitu sitten RGB-kuvana, eli 3 värin kuvana sitten se sillä lailla, että se yksi kanava on yhdessä värissä, todennäköisesti R, eli red, ja sitten on green, vihreä, ja sitten blue, eli sininen on niiden 2 kanavan suhde, eli se on sillä lailla visualisoitu 3 värin kuvana tämä kohta. Ja kuten tuosta nyt näkee, niin erityisesti nuo järvet tuolla niin näkyy erityisen hyvin, ja sitten myös tämmöiset avoimet paikat, kuten suot ja semmoiset. No, mitenkä sitten näitä SAR-kuvia voi hyödyntää tuommoiseen myrskytuhojen tunnustukseen, että mitä ongelmia siinä on, niin tosiaan kuten puhuin, niin kuvat ei ole kovin tarkkoja, ja se on niin kuin yksi suuri ongelma. Sitten tämän tutkakuvantamismenetelmän toinen ongelma on se, että siinä on hyvin paljon kohinaa tässä kuvassa. Jos katsotaan tätä edellistä, niin sillä on paljon tuommoista häiriötä tuossa signaalissa käytännössä. Se ei ole kovin selvä. Ja sitten 3. on vielä sääolosuhteiden vaikutus tutkavasteeseen, eli riippuen siitä, että kuinka märkä se on se maa siellä, niin se vähän vaikuttaa siihen, että kuinka paljon se absorboi sitä signaalia ja kuinka paljon sitten lähtee niin takaisin satelliitille päin sitä signaalia. Ja sitten 4. ongelma erityisesti tässä meidän pilot-caseissa oli se, että meillä ei ole oikein niin tietoa varmoista myrskytuhoalueista, niin meillä oli vähän hankaluuksia sitten opettaa mitään niin tämmöisiä malleja suoraan, niin meiltä puuttuu käytännössä ne leivelit sitten. No, miten me lähdettiin ratkaisemaan näitä ongelmia, niin me pyritään korjaamaan noita sääolosuhteiden ja kohinan vaikutusta käyttäen niin neuroverkkoja. Ja miten se käytännössä toimii, niin me otetaan useampi aikaisempi tutkasatelliittikuva, meidän tapauksessa 4, mutta niitä voisi ottaa enemmänkin, ja niistä yritetään fuusioida, yhdistellä vähän sitä informaatiota, ja sitten luoda semmoinen simuloitu kuva, mikä on niin siinä halutussa tutkasatelliitin kuvausolosuhteessa. Eli siinä otetaan niin huomioon se kuvausolosuhteet ja sitten pyritään vähän parantamaan sitä kuvan laatua sillä, että yhdistellään useampaa kuvaa yhteen. Eli vaikka tuossa on, että kuvien epätarkkuuteen ei voida kuitenkaan vaikuttaa, niin periaatteessa se kuitenkin niin yhdistelee sitä informaatiota niistä useammasta kuvasta. Sitten kun meillä ei ole labeleitä, millä me voitaisiin opettaa niitä malleja, niin siihen ratkaisuna on, että käytetään tämmöistä ohjaamatonta oppimista ja pyritään sitä kautta saamaan sitä tietoa siitä, että missä ne metsätuhot oikeasti sijaitsee, ilman että me oikeasti varmasti tiedetään, että täällä niitä sijaitsee, mikä olisi sille mallille helppoa, että me voitaisiin opettaa, että tämmöisissä paikoissa niitä on. No, tässä on sitten kuva tämmöisestä muutoksen tunnistusjärjestelmästä,
menetelmästä, miten se yleensä niin tehdään näiden tutkakuvien tapauksessa. Eli siellä alussa lähtee niin tämmöisestä preprosessoinnista, eli me saadaan sieltä Euroopan avaruusjärjestön sieltä avoimen datan lähteestä se raakakuva siitä paikasta, minkä se on nyt se satelliitti ottanut, se kuva. Ja sille yleensä sitten tehdään tämmöisiä niin erilaisia preprosessointiaskeleita, steppejä. Ja tuossa on nyt muutama tuohon laitettu niin esimerkiksi, että siellä on tämmöistä thermal and border noise removalia. Otetaan sieltä vähän sitä noisea pois, sitä häiriösignaalia pois. Ja sitten täällä on tämmöinen spectral filtering steppi-askel myös, ja sitten tuommoinen terrain correction steppi vielä kolmantena tuossa esimerkkinä. No sitten kun meillä on niitä preprosessoituja kuvia, niin miten tämä muutoksen tunnistus sitten yleensä etenee, niin me otetaan käytännössä 2 kuvaa. Toinen on niin ennen sitä myrskyä ja toinen on sitten sen myrskyn jälkeen. Ja me otetaan ne kuvat ja syötetään ne tämmöiselle jonkinlaiselle funktiolle. Yleensä se on ihan vain tämmöinen erotusoperaatio, eli otetaan vain sieltä niin pikseliarvot miinustetaan toisistaan, jolloin me saadaan tämmöinen muutoskuva, difference image, joka on tuolla IDI:llä merkattu tähän kuvaan. Ja siihen muutoskuvaan sitten niin tehdään yleensä sitten se muutoksen tunnistus tämmöisellä jonkinlaisella mallilla, joka luokittelee ne muuttuneet pikselit ja sitten ei muuttuneet pikselit. Ja sieltä tulee sitten ulos tämmöinen change mappi, joka niin kertoo käytännössä, että täällä on niitä muutoksia olemassa. No, miten me pyrittiin niin lähteä parantelemaan, niin me kehitettiin tämmöinen mapping transformation function, mikä on niin neuroverkkopohjainen ratkaisu, joka yrittää ottaa huomioon sitä, että saadaan sitä informaatiota fuusattua, yhdisteltyä niistä useammasta kuvasta, ja sitten tosiaan sitä säätilaa vähän saadaan korjattua, niitä sääolosuhteita, kuvausolosuhteita niin parannettua. Niin hyvin samantapainen, eli tämä korvaa tuossa keskellä olevan kohdan tästä kuvasta, niin tämä meidän ehdotettu menetelmä. Eli siellä on tämmöinen simuloitu kuva, minkä me sitten niin otetaan se erotus sitten sen myrskyn jälkeisestä kuvasta, eli nämä neuroverkolle sisään tulevat kuvat on niin myös niitä myrskyjä edeltäviä kuvia, mutta niitä on useampia, jolloin me saadaan yhdisteltyä sitä informaatiota sillä tavalla. Tässä on tuo neuroverkkomalli, mitä me ollaan käytetty tuossa. Se on tuommoinen UNET-pohjainen, hyvin parametrisoitavissa oleva malli. Ja tässä on lähinnä se mielenkiintoinen, miten tuo kuvausolosuhteet on laitettu tuolle neuroverkolle tuolla keskellä mallia, mutta ei mennä tuohon sen enempää. No, tämä datasetti tästä on luotu tämmöisellä 26.2021 tuolla Oulun korkeudella. Tuossa näkyy kuvassa tuo alue, joka on merkattu tuohon, niin siellä oli tämmöinen Paula-myrsky, niin sieltä otettiin sitten niitä satelliittikuvia ja sitten myös muita datalähteitä, mitä niin tässäkin kuvassa näkyy, niin tuolla on niin useampaa niiden kuvien lisäksi myös tuommoinen Digital Elevation Model, eli korkeusmalli, ja sitten noiden kuvien ne kuvausolosuhteet, niin ne on tosiaan annettu sille neuroverkolle opetettu. Ja tosiaan tuo opetusdatasetti on ajalta ennen sitä myrskyä ja testidatasetti tuolta myrskyn jälkeen olevalta ajalta. No, se ongelma, mitä me tuossa sanoin, niin noita muutoksia ei oikein tiedä, että missä kaikkialla niitä oli, niin me jouduttiin tekemään sellainen ratkaisu, että me simuloidaan noita muutoksia. Eli tuossa on esimerkki tuollaisesta simuloidusta muutoksesta, tuo keltainen change mask tuossa B-kuvassa. Tuo keltainen on semmoinen simuloidun muutoksen alue, ja sitten tuossa alhaalla näkyy 2 eri tapaa simuloida sitä muutosta. Eli tällä me saatiin korjattua se ongelma, että me ei tiedetty oikein, että missä niitä on oikeasti niitä myrskytuhoja, niin
tällä muutosten simuloinnilla me saatiin varmasti tietoa, että joo, tuohon me ollaan simuloitu se muutos, niin me pystytään sitten käyttämään sitä informaatiota siinä, että miten me opetetaan sitä mallia. Ja miten me sitten lähdettiin tutkimaan, että miten tämä meidän ehdotettu menetelmä on oikeasti parempi kuin tämä menetelmä, mitä yleensä käytetään, eli otetaan niin vain yksi edeltävä kuva ja sitten verrataan sitä siihen myrskyn jälkeisen kuvaan versus se, että me yhdistetään tätä informaatiota. Niin me mitataan tuon menetelmän hyvyyttä sillä, että me käytetään luokittelijaa tuossa välissä. Eli tässä on tuo i-hattu DI tuossa vasemmalla, eli se on sillä meidän menetelmällä tehty tämmöinen difference image, ja sitten tuossa oikealla on tuo ITI ilman tuota hattua on se normaali menetelmä, niin käytännössä me opetetaan sama luokittelija ensin tuolla meidän menetelmällä tehdyillä difference imageilla, ja sen jälkeen opetetaan se sillä normaalilla menetelmällä tehdyillä difference imageilla, ja sitten katsotaan, että kuinka tarkat ne luokittelijat oli niissä eri tapauksissa. Ja siitä me saadaan sen luokittelijan tarkkuudesta niin hyvän käsityksen siitä, että kumpi menetelmä tekee parempia erotuskuvia tai tämmöisiä difference imageja. No, meidän tuloksista näkyy, niin tämä meidän ehdotettu menetelmä niin todellakin luo paljon parempia muutoskuvia. Tässä on piirretty nämä tulokset tämmöisellä kaaviolla, missä niin tuo käyrän käyryys käytännössä, mitä käyrempi se on, niin sitä parempi se on se tulos, ja erityisesti tuo AUC, eli Area Under Curve, niin kertoo siitä, että kumpi on parempi menetelmä. Ja tuossa tuo katkoviiva on se normaali menetelmä, mitä yleensä käytetään, ja sitten tuo solid line on se meidän ehdottoman menetelmä, ja siitä tosiaan näkee, että hyvin paljon parempia tuloksia saadaan sillä. No, yhteenvetona tästä pilot-caseista on se, että nuo myrskyn aiheuttamat muutokset on tosi pieniä, ja tämä meidän kehitetty menetelmä, vaikka se huomattavasti parantaa näiden menetelmien tarkkuutta, niin se on vähän hankalaa kuitenkin mitata täydellistä tietoa, että kuinka hyvin tämä toimii noihin myrskytuhojen tunnistukseen, koska meillä ei ole tosiaan niitä leipeleitä, jolloin me jouduttiin tyytymään noihin simuloituihin muutoksiin, joista kuitenkin saatiin todella rohkaisevia tuloksia, että jos me saataisiin täydelliset labelit siitä, että missä niitä oikeita myrskytuhoja on siellä tapahtunut, niin me voitaisiin testata tätä menetelmää myös niiden myrskytuhojen tunnistukseen. Ja tästä tutkimuksesta kirjoitettiin tässä tutkimuksen aikana artikkeli joka pyritään julkaisemaan ihan vertaisarvioidussa tieteellisessä lehdessä, ja sitten myös tämä datasetti pyritään julkaisemaan jossakin vaiheessa. Mutta minä menin itse asiassa varmaan vähän yliajallekin, niin tässä oli meidän ensimmäinen pilot case-esitys, niin päästetään seuraavaksi Tarja nyt ääneen. Kiitoksia Janne mielenkiintoisista esityksistä. Mä itse esittelen teille viime keväänä tehtyä opinnäytetyötä, joka hyvin vahvasti liittyy tähän Janne-aiheeseen, ja itse asiassa tämä on tällainen niin kuin spin-off-tutkimus tuosta edellisestä aiheesta. Niin kuin Janne tuossa aikaisemmin esitteli, niin yksi haaste näiden sairauskuvien käytössä on niissä esiintyvä kohina, joka hankaloittaa näiden kuvien jatkokäyttöä ja tulkintaa. Ja tästä johtuen voi päätellä, että koska tämä on aika merkittävä ongelma, toi kohina näissä kuvissa, niin näihin on kehitetty sitten aika paljon erilaisia menetelmiä, että miten tätä kohinaa voisi poistaa. Ja nyt puhutaan yhden yksittäisen kuvan kohinan poistosta.
että ei niin kuin, useampia kuvia yhdistelemällä. Tässä on nyt kuvassa näkyy yksi tällainen alue, on tällainen niin kuin maastokartta ja sitten on tässä yksi yksittäinen sarkuva, onkohan VH vai PV-polarisaatio kuvaa tässä ja niin kuin täällä näkyy, niin vaikka on tällaisia niin kuin aika tasaisiakin alueita, peltoja ja metsiä, niin täällä näkyy tällaista niin kuin mustina ja valkoisina pikseleinen esiintyvää kohinaa, vaikka tuollaiselta niin kuin yhdeltä alueelta. Samankaltaiselta homogeeniselta alueelta voisi olettaa saavan hyvin samankaltaista signaalia takaisinpäin. Toi kohina näissä sarkkuvissa aiheutuu ihan tuosta siitä, että miten se signaali kimpoo sieltä maastosta takaisinpäin, jos sattuu olemaan sellainen tilanne, että vaikka puitten latvoista kimpoo se säteily sieltä takaisinpäin, niin ne voi voimistaa toisiaan tai sitten heikentää, ja tuloksena on sitten näitä niin kuin mustia ja valkoisia pisteitä. Ja koska tämä nyt johtuu ihan siitä niin kuin, aaltojen heijastumisesta, niin tätä kohinaa ei ole mahdollista poistaa tätä niin kuin menetelmää, kuvantamista menetelmää parantamalla, mutta toki tätä voidaan sitten niin kuin jälkikäteen koittaa poistaa. Ja nyt kun näitä menetelmiä on näin paljon, niin ongelmaksi muodostui sitten se, että miten tämä kohinanpoistomenetelmä tulisi valita tähän suodatukseen. Tiedettiin myöskin, että viime aikoina on kehitetty tällaisia uusia menetelmiä, jotka perustuu syväoppimismenetelmiin, ja haluttiin niitä sitten tutkia, että voiko näitä hyödyntää tässä pilot-caseissa käsiteltävään dataan. Ja näistä tutkimusongelmista muodostettiin muutamia tutkimuskysymyksiä, joihin lähdettiin sitten vastaamaan tässä opinnäytetyössä. Ja miten näihin sitten lähdettiin vastaamaan? No, nähtiin aivan oleelliseksi, että täytyy koostaa tällainen kattava tietopohja SAR-teknologiasta ja tästä datasta. Perehdyttiin näihin kohinanpoistomenetelmiin, ihan lähdettiin näiden määrittelyistä ja näiden taustoista liikkeelle. Sitten käytiin läpi teoriapohjaisia tutkimuksia, joissa vertaillaan näitä eri menetelmiä. Käytiin läpi vertailevia tapaustutkimuksia, eli sellaisia tutkimuksia, missä olisi sitten käytetty ihan käytännön toteutuksessa näitä menetelmiä ja vertailtu niiden suorituskykyä. Myöskin käytiin sitten läpi tällaisia tutkimuksia, joissa on tehty vähän samankaltaista maa-alueiden luokittelua, ja katsottiin, millä perusteella sitten ollaan näihin tutkimuksiin valittu näitä kohinanpoistosuodattimia. Ja näiden edeltävien tutkimusten perusteella valittiin sitten muutama potentiaalinen suodatin tähän testaukseen, ja lähdettiin näitä sitten vertailemaan sekä subjektiivisesti, eli ihan silmämääräisesti katsottiin, että mitkä ne on ne tulokset näillä suodattimilla. Sitten laskettiin tällainen ENL-arvo, mitä yleisesti käytetään näiden sarkkuvien laadun mittaamiseen. Ja mitattiin myöskin tähän suodattamisen kulunut aika, ja myös sitten tehtiin tällainen random forest-luokittelu maa-alueiden luokittelusta. Ja tämä tehtiin lähinnä sen takia, että tästä tiedettiin, että saataisiin sellaisia vertailukelpoisia tuloksia ja päästä sitten näiden kautta vertailemaan näitä menetelmiä toisiinsa. No, hiukan enemmän vielä sitten tuosta SAR-datasta, vaikka siitä jonkun verran jo puhuttiinkin tuossa Janneen esityksessä. Että vaikka puhutaan usein yleisesti pelkästään SAR-datasta, niin tämä kaikki ei kuitenkaan ole samanlaista, vaan siellä on siellä saatetaan käyttää erilaisia aallonpituuksia. Siellä voi olla 2 tai 4 polarisaatiota mukana. Yleensä, jos on vain niin 2 polarisaatiota, niin puhutaan vain niin SAR-datasta, ja sitten jos on 4, niin puhutaan PolSAR-datasta. Sitten voi olla eri käsittelyasteita, ja näillä sitten käsittelyasteillakin voi olla erilaisia datatuotteita. Ja nyt tämä, mitä käytettiin tuossa pilot-caseissa, niin oli tällaista
IV-moodi ykköstason GRT-dataa, ja siellä on mukana sitten 2 polarisaatiota, jotka on sitten amplitudi- ja intensiteettiarvoina. No, noiden edeltävien tutkimusten perusteella valittiin vertailuun Lee, Frost, Refined Lee suodattimet sekä sitten käytettiin näiden suodattimien yhdistelmiä. Tällainen havainto oli edellisissä tutkimuksissa tehty, että sen niin kuin käyttötarkoituksen mukaan ja tavoitteiden mukaan voidaan myös tehdä tälle, että voidaan yhdistää näitä eri menetelmiä. Ja näistä sittenkin käytettiinkin tuosta Lee ja Frost-menetelmistä 2 suodatusikkunan kokoa ja sitten Refined Lee-filtteriä sovellettiin kuviin 2. Ja sitten oli tuo Frost ja Refined Lee suodattimien yhdistelmä. Ja alkuperäisenä tavoitteena tässä työssä oli myös tutkia tällaista uutta syväoppimismenetelmiin pohjautuvaa Speckle to Void-mallia, mutta tässä sitten tutkimuksen aikana, kun oltiin perehdytty menty aika syvälle tähän SAR-dataan ja näihin menetelmiin, niin huomattiin, että tähän on muuten tehty aivan erilaiselle datalle. Ja sitten jos tätä olisi haluttu lähteä enemmänkin tutkimaan, niin sitten olisi ollut edessä, joka olisi pitänyt muuttaa sitä datarakennetta, tai sitten olisi pitänyt lähteä käsittelemään sitä itse koodia. Ja siinä olisi ehkä tullut vähän kyseenalaiseksi se, että onko tämä nyt sitten enää se malli, mitä itse asiassa tutkitaan, ja ehkä vähän järkevyyttäkin olisi voinut miettiä, että jos ei sitä ole suunniteltu tällaiselle datalle, niin kannattaako sitä lähteä yrittämään. Joka tapauksessa todettiin, että tämä oli sitten sellainen, mikä piti jättää jatkotutkimusaiheeksi, että se olisi sitten laajentanut tätä opinnäytetyön aihetta niin paljon, että sitä ei olisi saatu järkevästi tähän enää sisällytettyä. No, tässä onkin sitten samankaltainen kuva, mitä tuossa vähän aikaisemminkin oli näistä yksittäisen kuvan käsittelyvaiheista, mitä yleensä ohjeistetaan SAR-kuville tekemään. Ja tässä myös sitten esitetään, että missä vaiheessa laskettiin näitä ENL-arvoja ja ajanmittausta. Täällä ennen jokaisen filterin soveltamista tehtiin nämä lentoratatietojen korjaamiset ja kuvanrajaamiset, anturilähtöisen kohinan poistuminen ja datan kalibrointi, ja sen jälkeen sitten lähdettiin soveltamaan näitä kohinan poistomenetelmiä. Ja näiden jälkeen tehtiin sitten loput vaiheet ja lopuksi vielä sitten random forest-luokittelu, missä luokiksi valittiin suo, pelto, metsä ja vesi. Ja näissä jokainen luokittelu tehtiin 3 kertaa 500 puulla ja lisäksi vielä sitten ilman mitään kohinan poistomenetelmiä. Tehtiin toi 3 kertaa ja näistä taulukoitiin sitten paras tulos. No sitten vähän tutkimustuloksia näistä neuroverkkopohjaisista kohinanpoistomenetelmistä. Saatiin selville, että niin kuin oikeastaan nuo aikaisemmatkin menetelmät, niin ne on alun perin kehitetty, tai useimmat on alun perin kehitetty optisille kuville, ja näistä on sitten lähdetty joko muokkaamaan tai näiden innoittamana lähdetty tekemään sitten SAR-kuville omia kohinanpoistomenetelmiä, ja niin oli näiden neuroverkkopohjaistenkin kanssa. Ja aika paljon on nyt kehitetty näitä syväoppimismenetelmiä. Ehkä tämä on ollut vähän sellainen niin kuin trendikin, että näitä on lähdetty tekemään, mutta näiden tutkimus on vasta lapsen kengissä. Ja muutamia ongelmia, mitä näiden kanssa on se, että ei oikeastaan ole sellaista niin kuin vakiintunutta referenssidataa, mitä kaikki käyttäisi. Ei myöskään välttämättä käytetä samoja mittareita sen niin kuin mallin kohinan poiston hyvyyden arviointiin, ja myöskin sitten tuo dokumentoinnin puute, mikä vaikeuttaa näiden menetelmien vertailua sekä sitten näiden niin kuin, tutkimusten vertailua. Ja sitten oli tällainen, että näissä menetelmissä on useimmissa tehty oletus siitä, että se taustalla oleva kohina on riippumatonta, tilastollisesti riippumatonta, mitä sitten
on myöhemmin todettu, että näin tämä asia ei ole. Mutta se on kuitenkin mahdollista sitten myöhemmin käsitellä sillä tavalla, että näitä menetelmiä voi soveltaa. Mutta sitten yksi suuri ero, periaatteellinen ero on tuossa koulutus- ja testidatassa SAR-kuvien kohdalla, kun ei ole mahdollista saada sitä puhdasta kuvaa, niin mitenkä sitten luodaan, mitenkä se koulutetaan se neuroverkko. Ja yksi vaihtoehto tähän on luoda synteettistä kohinaa. No, tässä on ehkä vähän tällainen niin kuin domain-ongelma, että se ei nyt kuitenkaan sitten niin kuin vastaa sitä todellista tilannetta. Sitten voidaan käyttää 2 paria kuvia, mutta käytännössä näiden hankkiminen voi olla aika hankalaa, että jos on vaikka sellainen tilanne, että ei kuvatakaan maata vai jotain vaikka asteroidia. Ja sitten on tällaiset niin kuin blind spot-neuroverkot, missä sitten ei käytetä sitä niin kuin ennustettavan pikseliarvoa siihen koulutukseen ollenkaan. Sitten näitä luokitteluiden tuloksia. No, parhaimmat tulokset saatiin toistuvasti noilla Lee 7x7 ikkunalla ja Frost ja Refined Lee suodattimien yhdistelmällä. Ja nämä on ollut sellaisia suodattimia, mitkä aika vahvasti niin kuin tasoittaa tuollaisia yhtenäisiä alueita. Heikommin sitten menestyi tällainen Refined Lee, josta on sanottu, että se on ihan hyvä, jos halutaan sellaisia niin kuin tarkkoja reunoja, mutta tasaisia alueita se ei tasoita ihan yhtä hyvin. Mutta kaikilla suodattimilla kuitenkin tulos parani siihen verrattuna, että ei olisi tehty minkäänlaista suodatusta ollenkaan. Ja näissä luokittelun tuloksissa saatiin viitteitä siitä, että kun lähdetään kasvattaa sitä ikkunan kokoa, eli suodatetaan vähän vahvemmin, niin saadaan parempia tuloksia. Vähän sitten alkoi myös olla viitteitä siitä, että jos lähdetään sitten jatkaan tätä, niin sitten lähtee nämä tulokset huononeen, eli ihan määrättömästi sitä tasoitusta ei voida kuitenkaan niin kuin tehdä. Mutta sitten subjektiivisessa tarkastelussa toi Lee ei ollut ihan yhtä hyvä, vaan oli toi Frost ja Refined Leen yhdistelmä. Tässä on yksi kuva näistä niin kun, luokitteluiden tuloksista. Voi huomata, että nämä on aika pieniä nämä erot, mutta ehkä täällä Refined Leen tuloksissa on vähän enemmän tällaista niin kuin rokeisuutta ja niitä tasaisia alueita vähemmän. Ja osa näistä luokiteltavista alueista on ollut aika paljon hankalampia erottaa toisista ja toiset taas sitten helpompia, että se niin kuin, takaisin intensiteetti on ollut niin samankaltaista joidenkin alueiden välillä, että ne on sitten niin kuin helposti luokiteltu, sekoitettu keskenään. No, sitten tuo kohinanpoistomenetelmän valinta, no edelleenkin tavoitteiden mukaan, että mitä niillä kuvilla halutaan tehdä. Jos halutaan kovin voimakkaasti tasoittaa sitä aluetta, niin sitten pitäisi valita sellainen filtteri, jonka tiedetään sellaista tekevän. Jos taas sitten niin kun halutaan selviä rajoja, niin sitten se pitäisi valita sen mukaan. Ja sitten voi miettiä näitä niin kun, ongelman lähestymistapoja tai niitä ongelmia tosiaan, että jos sieltä kuvista halutaan tunnistaa yksittäisiä kappaleita, kuten vaikka jäävuoria tai laivoja tai lentokoneita, niin sitten ehkä tällainen niin kun rajat säilyttävä filtteri olisi hyvä. Tai onko tavoitteena poistaa vaikka kaupunkialueesta kohinaa, niin sitten tällaiset niin kun selkeät rajat olisi aika oleellisia. Maa-alueiden luokittelussa useimmiten halutaan yhtenäisiä alueita. Sitten siellä oli yhtenä tutkimuskysymyksenä se, että olisiko jotakin suodatinta, joka sopisi erityisesti Suomen maastoalueille. No ei löytynyt viitteitä siitä, että joku tietynlainen maasto vaikuttaisi suodattimeen valintaan. Toki siinä voi ehkä vähän niin kuin pitäisi etukäteen
tarkastella niitä intensiteettitasoja, mitä sieltä saadaan takaisin ja paljonko halutaan lähteä suodattaan, mutta sitten jos miettii ihan Suomen maasta, että minkälaista se on, niin paljon pieniä yksityiskohtia, jotka varmasti halutaan säilyttää, ja sitten vaikka tehtäisiin maastoluokittelua, niin tämä on aika erilaista kuin muissa maissa. Et voi olla tällaisia niin kuin paljon isompia peltoalueita tuolla Euroopassa, mitä Suomessa taas sitten niin kuin tällaiset metsä- ja peltoalueet on tosi hajanaisia ja sellaista niin kuin selkeitä rajoja ei välttämättä ole, että ne on tosi sirpaleisia. Mutta sitten jos näitä luokittelutuloksia haluaa lähteä vielä parantamaan, niin sitten on myös sellainen, että voisi ehkä miettiä tätä käytössä olevaa dataa, että jos on mahdollista käyttää näitä useampia polarisaatioita sisältävää dataa, niin sieltä voitaisiin saada sitten lisää informaatiota. Ja jos herää kysymyksiä, niin niitä voi heitellä tuonne chattiin ja sitten tämä työ kokonaisuudessaan löytyy Theseuksista, että ihan jos tekijän nimellä tai tuolla esityksen nimellä hakee, niin pitäisi löytyä. Mutta nyt mä annan puheenvuoroa sitten Vesalle, joka esittelee sitten Twitter-postauksia Kyberuhkiin. Kiitos Tarja. Tosiaan somedatan jalostaminen, paljastuuko Twitter-postauksesta kyberuhkaan, seuraava aihe. Ja lähtöasema oli tällainen meillä, että lähdettiin tutkimaan, voisiko somen reaaliaikaisuutta hyödyntää esimerkiksi kyberturvallisuuden tapahtumien havainnoimisessa. Nämä somen viestit voidaan nähdä eräänlaisena sensoridatana. Lähdettiin tutkimaan, voisiko sitä kautta havaita kyberuhkia ja mahdollisesti jopa hyödyntää paikkatietoa, mitä näistä viesteistä saattaisi löytyä. Ja sillä ajatuksella, tulisiko se tieto tapahtumista nopeammin sosiaalisen median kautta kuin muista julkisista lähteistä. Ja sitten me lähdettiin miettimään tämmöisiä tunnettuja tapahtumia lähihistoriassa ja tutkittiin niihin liittyvää viestintää ja sitä kautta tutkittiin, että olisiko tieto näistä tapahtumista tullut nopeammin sosiaalisessa mediassa kuin muista lähteistä. No, meidän työkaluksi valikoitu Twitter pääasiallisesti. Hyviä puolia on helpot hakutoiminnot API-rajapinnan kautta. Sitten se, että viestit on rajoitettu, se helpottaa niiden analysointia, siis viestien pituus nimenomaan. Ja hyvä puoli, että tätä dataa riittää. Toisaalta miinuspuolena, että sitä dataa todellakin riittää. Eli 500 miljoonaa viestiä per päivä syntyy Twitterissä jatkuvasti. Ja tavallaan huono puoli on myös tuo, että reaaliaikainen seuraaminen on APIin kautta vähän hankalaa sen takia, että toi reaaliaikainen sample stream antaa vain 1% satunnaisia viestejä ulos. Ja tähän hommaan hankittiin tämmöinen akateeminen lisenssi, koska peruslisenssillä saa vaan viikon verran taaksepäin haettua ja akateemisella pystytään hakemaan ihan Twitterin perustamisesta lähtien ja hakuehtoja on enemmän ja suurimmat määrät viestejä voidaan sieltä hakea kerralla. No, tuossa tuommoista käppyrää ensimmäisestä tutkittavasta tapauksesta, mikä oli Vastaamon tietomurto. Tutkittiin sitä siihen liittyvää tämän kyseisen yrityksen ja asiakkaiden kiristystä ja siihen liittyvää toimintaa. Eli tuossa kaaviossa sininen pystyviiva on ajankohta, milloin tämä tapaus tuli julki. Ja lähdettiin sitten siihen vertaamaan, että milloin näitä viestejä tästä asiasta on tullut esille. Ja käytännössä niitä löytyi vasta tuossa suuremmassa määrin vasta vuorokausi pari tämän julkisuuteen tulon jälkeen. Koitettiin etsiä tämmöisiä esimerkiksi
ei välttämättä ole mainittu vastaamoa, vaan jos vaikka joku olisi siellä huolestuneena kysellyt kiristämiseen tai henkilötietojen menettämiseen liittyviä asioita. Nämä siniset piikit, mitä tuossa näkyy tämän tapauksen julkitulon jälkeen, niin on tämmöisiä, missä ohjeistetaan tietomurron-uhreja, pyydetään Bitcoin-osoitteita lunnasrahojen jäljittämiseen. Ja tuossa käppyrillä taas löytyy ennen tätä tapauksen julkituloa pari tämmöistä isoa piikkiä liittyen uhkailuun ja henkilötietoihin, mutta nepä ei sitten liittynyt tähän tapaukseen mitenkään, vaan siellä on muun muassa Elokapinaan ja sitten uhkaan liittyvä piikki on tämmöinen, että Pariisin baarit suljetaan ja sairaalat uhkaavat kuormittua, eli tämmöisiä korona-aikaisia tilanteita viestitelty. Eli käytännössä ei ennen tätä julkisuuteen tuloa löydetty mitään viitteitä, että siellä olisi asiasta puhuttu. No, toinen tapaus oli Facebookin palvelukatkos, joka kesti 6 tuntia 4. lokakuuta 2021. Ja siinä on ylempi kaavio Twitterin viestittely. Siellä ensimmäinen viesti kello 15.40.54. Down FB, haha. Ei kovin huolestunutta vielä tässä vaiheessa tämä viestittely ilmeisesti. Tämä on ensimmäinen yksittäinen viesti aiheesta. Ja sitten tuossa on vertailun vuoksi Down Detector-palvelun käyrä. Eli sieltä tästä palvelusta voidaan käydä katsomassa muista palveluista, että onko ne alhaalla vai onko ne käytössä. Ja sitä kautta tieto on tullut 15.44.31. No, vertailun vuoksi otettiin myös Reddit ja siellä Facebookin katkos. Siellä on ensimmäinen yksittäinen kommentti löytynyt 15.43.46, ihan samoja aikoja kuin edellisessä, mutta ylempi käyrä ei juurikaan tuossa nouse, eli hyvin vähän on näitä mainintoja yleensäkään nähtävissä. Sitten kun otettiin tämmöinen näkökulma, että etsittiin viestiketju, kaikki viestiketjut, joissa on mainittu Facebookin katkos, ja laskettiin sen alle tulleet kommentit, niin sitten saatiin hyvin näkyvä piikki. Siellä on tuhansia viestejä tämmöisen ketjun alla kello 15.44.31. No, mitä tästä nyt voidaan tämmöisellä raapasulla päätellä, niin vastaavan tapauksen viestittely alkoi vasta sitten, kun tämä tapaus oli tullut jo julkisuuteen. Ja varmaan liittyy siihen, että aika arkaluontoinen asia on ollut monelle. Ei ole haluttu siitä viestitellä ennen kuin sitten se on ollut yleistä tietoa. Ja Facebookin tapauksessa ensimmäinen tieto tuli Twitterin kautta tässä tutkimuksessa 3 minuuttia ennen Down Detectoria, mutta käytännössä tämmöisen yksittäisen viestin havainnointi on kyllä hyvin haastavaa. Redditin kautta taas saatiin tämmöinen selkeästi näkyvä piikki, mutta se ajoittui ihan samoihin hetkiin kuin täältä Down Detectorin kautta. Haasteena tässä on se, että pitäisi löytää oikeat hakusanat, millä etsitään sitä tietoa. Erityisesti kun on kyse uusista ilmiöistä, niin usein on niin, että niillä ei alkuun ole mitään nimeä. Sitten vasta kun se ilmiö saa jonkun vakiintuneen termin, niin se on helppo sitä tunnistaa. Suuret datamäärät on myös haaste. Ja sitten tuohon sijaintitietoon vielä, niin Twitterissä ei sitä sijaintitietoa enää muutaman vuoteen ollut käytössä. Eli niitä ei sieltä löytynyt juuri mistään. Että ainoa on se, jos kamerassa tai Twitterin kameralla ottaa kuvan ja sen lähettää, niin siihen tulee sijainti.
Mutta muuten ihmiset käyttää semmoista itse ilmoittamaansa sijaintia, joka nyt ei välttämättä sitten ole todellinen sijainti. Näin. No, nyt sitten on aika täynnä ja pidetään tähän väliin 10 minuutin tauko ja sitten jatketaan. No joo, tervetuloa takaisin. Jatketaan aiheesta tekoäly verkkoturvallisuudessa. Eli yritysten tietoverkot voi koostua sadoista jopa tuhansista laitteista ja voi olla haastavaa sieltä huomata tällaisia tunkeutumisia esimerkiksi. Lähdettiin tutkimaan, voisiko tekoäly helpottaa tämmöisten tunkeutumisten havaitsemista. Meillä tässä rajattiin sillä tavalla tätä keissiä, että valittiin tämmöisiä datasetteja, jotka oli tuotettu tämmöisellä avoimeen lähdekoodiin perustuvalla verkkoturvallisuuden monitorointityökalulla, eli Zeekillä. Jamkilla tehty 3 vuorokauden eestä verkkoliikennettä, jossa oli normaaliliikennettä suuri osa ja sitten välissä hyökkäyksiä. Ja sitten oli myös tämmöinen UNSV, eli Australian Etelä-Walesin yliopiston datasetti, tai datasetteja useampia. Niitä lähdettiin sitten, tai niillä kouluttamaan erilaisia malleja ja kumpaankin settiin testattiin ja sitten myös haluttiin kokeilla, pystyykö eri ympäristön datalla koulutettua mallia käyttämään toisessa ympäristössä. Ja ensisijaisesti käytettiin TensorFlow-algoritmia, mutta haluttiin verrata myös muihin ohjatun ja ohjaamattoman oppimisen algoritmeihin. Ja dataseteissa oli luokiteltu erityyppisiä hyökkäyksiä, mutta me haluttiin tässä nyt lähteä liikkeelle ihan vaan siitä, että ymmärtääkö ne mallit haitallisen ja normaaliliikenteen, eikä lähdetty erittelemään hyökkäystyyppejä. Ja tuossa alempana näkyy tätä dataa, mikä on jo valmiiksi muokattu, eli se on poistettu ne ominaisuudet, mitä ei haluttu siihen mukaan, missä on ollut huonoa dataa tai esimerkiksi IP-osoitteet, aikaleimat jätettiin pois. Ja ei-numeeriset, kuten esimerkiksi protokolla on muutettu ordinal encoderilla numeerisiksi, ja tuo ylempi kuva on tämmöinen korrelaatiokaavio eri ominaisuuksien merkityksistä tuolle luokittelulle. Ja tuossa UNSV-datassa oli 45 ominaisuutta, ja niistä jätettiin lopulta 11 vaan tuohon mallin käyttöön. No, tuossa on sitten tuloksia näiden tarkkuudesta. Eli TensorFlow ja tämmöinen tukivektorikone SVC oli oikeastaan ylivoimaisesti parhaat tässä tapauksessa. Ja sitten nämä ohjaamattoman oppimisen local outlier factor ja autoencoder oli selkeästi heikompia. Ja sitten katsottiin tätä Jamkin dataa, ihan vastaavia tuloksia saatiin siellä. TensorFlow ja SVC oppi sen logidatan avulla tunnistamaan poikkeamia aika hyvin. Ja tosi tasaväkisesti, että suuri ero tuli siinä, että TensorFlow on aika selkeästi nopeampi kouluttu. Ja autoencoder näistä ylivoimaisesti hitain oppimaan tässä tapauksessa. Ja tuossa on sitten käppyrää ohjaamattoman oppimisen malleista, jossa käytettiin ihan pelkkää normaaliliikennettä. Katsottiin, osaako näistä tunnistaa haittaliikennettä sen perusteella. Tässä on Isolation of Forest, One Class SVM ja autoencoder. Eli tämä alkupätkä tuossa käyrellä on normaaliliikennettä ja loppupätkä, kun käyrä nousee ylös, on sitä haittaliikennettä. Ja jossain määrin ne oppi, varsinkin nämä Isolation of Forest ja autoencoder. Mutta
niin kuin näkyy, niin tuossa on kyllä kauttaaltaan aika paljon myös väärää positiivista. Ja sitten testattiin sitä UNSV-datalla koulutettua mallia Jamkin dataan. Tässä on ne parhaat tulokset, jotka saatiin TensorFlowlla ja SVCllä. Eli tuo alkupätkä on taas normaaliliikennettä ja sen jälkeen haittaliikennettä ja aika hyvin ne sen sitten lopulta oppi. Tuossa oli se haaste, että datat on vähän erilaisia, niin piti kokeilemalla etsiä, mitkä ne on ne ominaisuudet, millä se malli toimii sitten molempiin datasetteihin. No, mitä tuosta nyt voidaan sitten päätellä? Tämän perusteella voi sanoa, että malleja voi opettaa tunnistamaan poikkeamia ihan pelkän logidatan avulla. Ja TensorFlow oli näistä tehokkain. Otetaan huomioon tarkkuuden lisäksi koulutus- ja testausnopeus. Mutta täytyy huomioida se, että tuossa erityisesti näkyy verkkoskannaus ja palveluestohyökkäykset, mitkä sieltä mallit osasi tunnistaa, mikä liittyy aika paljon varmaan siihen, että meillä olisi sellaista dataa ehkä tuossa eniten mukana. Ne on myös luonteelta sellaisia, että logidataa syntyy enemmän kuin yksittäisissä tunkeutumisissa, ja sitä voidaankin tulla siihen päätelmään, että yksittäisiä tunkeutumisia on näillä malleilla vaikea havaita sen takia, että niitä vääriä positiivisia on kuitenkin siinä lähes jatkuvasti enemmän tai vähemmän. Ja myös tämä, että pystyykö eri ympäristön datalla kouluttamaan, käyttämään eri ympäristössä, niin kyllä pystyy. Vähän työläämpää, että varmasti tehokkaampaa on tehdä siinä samassa ympäristössä, missä sitä aikoo käyttää, jos mahdollista. Ja jatkokehityksenä olisi ollut sitten vielä kehittää tämmöinen, että voitaisiin tunnistaa tai että mallit osaisi luokitella, mikä hyökkäys milloinkin on kyseessä. Ja olisi ollut mielenkiintoista katsoa myös, tai rakentaa tämmöinen suljettu ympäristö, missä on tutkia näitä hyökkäyksiä tai malleja, tehdä sinne hyökkäyksiä ja katsoa, miten ne mallit siitä suoriutuu. Näin. Sitten siirrytään seuraavaan aihepiiriin, eli laadukkaampaa dataa, hyvät käytänteet ETL-prosessissa. Tämmöinen tutkimuskatsaus tehtiin, Janne oli tässä toisena tekijänä. Ja eli miten varmistaa datan laatu, kun dataa siirretään eri järjestelmistä uuteen tietojärjestelmään. Meillä oli tässä tutkimuksessa oikeastaan 3 eri näkökulmaa, eli ensinnäkin ETL, joka on datan integroinnin prosessi, miten siellä otetaan huomioon laatu ja hyvät käytänteet. Sitten Azuren datafaktori, joka on pilvipohjainen ETL-data-integraatiopalvelu. Miten siellä kiinnitetään huomioon näihin asioihin. Sitten vielä tietovarastoinnin näkökulma. Tässä tapauksessa Data Vault, tietoholvimalli, jota ei sen tarkemmin tässä esityksessä käydä läpi. Eli ETL on sellainen prosessi, että siinä haetaan tietoa automatisoituna eri järjestelmistä ja integroidaan yhteen tietokantaa. Tämä on yleisimpiä tämmöisiä datan integroinnin prosesseja. Eli tässä extract-hakuvaiheessa haetaan dataa eri tietojärjestelmistä tämmöiselle staging eli työtila-alueelle. Siellä sitä sitten muokataan, yhtenäistetään. Viimeinen vaihe on sitten tämä lataamisvaihe, missä data viedään tietovarastoon. Ja
yleensä tämä prosessi sisältää myös tietojen historiointia. Ja tyypillisesti voi olla esimerkiksi sellainen prosessi, missä asiakastiedot integroidaan keskitettyyn tietovarastoon. Ja tuossa on havainnollistavaa kuvaa tästä. Eli staging area eli työtila-alueessakin on käytännössä tietokanta tai skeema. Ja sen hyötyjä on ennen kaikkea se, että se auttaa eheyden säilyttämisessä, kun ne mennä sinne suoraan lähdejärjestelmiin muokkaamaan dataa. Toisaalta vältetään sitten liian suuren tietomäärän käsittely lähteessä, eli ei kuormiteta sitä lähdejärjestelmää turhaan. Ja tässä on joitakin tämmöisiä staging-alueen operaatioita, joita sille voidaan siinä muokkausvaiheessa tehdä ja standardisoida ja vie sitten yhtenäisessä muodossa sinne kohdejärjestelmään. No, ETL-prosessin riskejä. Hakuvaiheessa voi olla yhteysvirheitä lähdejärjestelmiin. Muokkausvaiheessa taas voi olla ristiriitaisia tietotyyppejä. Ja sitten aina kun muokataan dataa, niin voi tulla laatuongelmia, että sieltä voi jotain hävitä tai muuntua ei-toivotulla tavalla. Ja sitten pitää olla selvillä myös se, että miten sitten toimitaan, jos joku tärkeä avaintieto puuttuu. Voiko sen hakea uudestaan tai voiko se luotettavasti päätellä jotenkin muiden tietojen avulla. Tai mitä tehdään, jos sama tieto tuleekin useasta järjestelmästä, niin onko joku niistä se luotettavin ja jossa on se ajantasaisin tieto. Hyviä käytänteitä ETL-prosessissa, niin datan validointi. Eli tehdään tämmöisiä validoinnin sääntöjä tänne muokkausvaiheeseen. Esimerkiksi sallitaan vain tietynlaiset arvot tiettyihin kenttiin tai tietyt tietotyypit pelkästään, niin poispäin. Se validoinnin tarve riippuu myös siitä lähdejärjestelmän ja lähdedatan ominaisuuksista, että jos lähdejärjestelmässä on tiukka datan luokittelu ja rajoitukset, niin sitten ei tarvitse niin paljon validoida, mutta toisaalta se kuormittaa sitä lähdejärjestelmää puolestaan. Ja tuossa sitten tietokoneen rajoitukset, eli miten tämmöisiä validointeja voidaan tehdä SQL-tietokannoissa. Siellä on tällaisia vastaavia, että voidaan määrittää, mitä tietotyypit sallitaan tai että arvo täyttää tietyt ehdot. Sitten datan testaus on hyvä käytänne. Yksikkötestauksessa voidaan verrata esimerkiksi tiettyä lähde- ja kohdetietokannan tietoa, että se on pysynyt samana, tai tarkistaa, että sen muunnos on mennyt oikein, tai ettei sitä ole hävinnyt arvoja. Sitten on regressiotestaus, joka kohdistuu siihen koko tietomäärään. Esimerkiksi jos on tarkoitus joka päivä päivittää se tietokanta, sinne ei ole tullut yhtään uutta tietoa, niin jotain meni luultavasti pieleen. Sitten voidaan seurata tyhjien kenttien määrää, onko niitä, jos niitä on enemmän tyhjää kuin ennen, niin sekin voi olla ongelma. Sitten voidaan seurata uusien tietojen määrässä piikkejä, notkahduksia tai niiden arvojen summassa. Ja nyrkkisääntönä, että nämä piikit ja notkahdukset olla 25% enempää 7 päivän keskiarvosta. Muutosten jäljitettävyys on tärkeää myöskin. Että tietää, mitä on tehty sille datalle ja missä vaiheessa ja mistä löytyy se alkuperäinen data. Ja kaikki on syytä pistää logeihin. Sitten vielä Azure Data Factory pikaisesti. Sehän koostuu tämmöistä työnkuluista eli workflow.
jossa dataa siirretään ja muunnetaan. Ja tässä on vähän näkyy sitä käyttöliittymää. Eli sinne rakennetaan putkistoja, pipelineja, lähteitä eli sourceja ja kohteita, jotka on sync-nimellä. Tässä sync-nimeä käytetään tässä yhteydessä. Ja täällä sitten tuossa joitakin hyviä käytänteitä ADF:ssä, niin versiohallinnan käyttö. Eli nähdään, mikä prosessin versio on aiheuttanut ongelmia, ja sitten voidaan palata sinne toimivaan versioon. Hyvä dokumentointi auttaa selvittämään, mihin dataa on käytetty ja mihin olisi pitänyt käyttää. Ja hyvät nimeämiskäytännöt. Sillä pystytään välttämään väärinkäsityksiä, ettei käy niin, että käytetään dataa, joka on ihan hyvää dataa, mutta ymmärretty väärin, mihin sitä pitää käyttää. Ja sen takia mennään metsään. Ja timeout on oletuksena 7 päivää, mikä on usein liian paljon, että viikon päästä vasta se kertoo, että nyt joku menikin väärin. Error handlereita, kun täällä on, niin niitä kannattaa käyttää ja Key Vault auttaa sitten tietoturvan kannalta. No, tuossa on tämmöinen esimerkki virheestä tietojen arvo ei sovi kohdetaulun tyyppiin. Ja kattava testaus on syytä toteuttaa. Se on yksi näitä hyviä käytänteitä. Ja tuonne voidaan rakentaa tämmöisiä erillisiä kehitystestaus- ja tuotantoinstansseja. Esimerkiksi olla muuttajalla määrätä, että mitä polkua se prosessi milloinkin ajetaan. Ja tuohon vielä loppuun tämmöinen meidän yksikkötestauskokeilu. Tuossa näkyy ylemmässä kuvassa. Siellä Stream-nimistä haetaan, eli lähdejärjestelmästä haetaan tämmöisiä keksittyjä asiakastietoja. Ja tuossa hash-nulls-toiminnossa tutkaillaan, onko siellä tyhjää. Jos on tyhjiä arvoja, niin lähetetään se tieto eteenpäin tuonne log-virhenimet sync-toiminnolle, ja se tekee sitten login kaikista asiakkaista, joiden tiedoissa on ollut jotain vikaa. Jos data on ihan kunnossa, niin sitten mennään tuonne join-1-toimintoon ja yhdistetään asiakastiedot muuhun dataan ja tallennetaan tietovarastoon. Näin siinä minun esitys, ja seuraavana sitten Mäkelä Antti pääsee ääneen. Jeps, eli tosiaan nimi on Mäkelä Antti ja tämä on tämmöinen Case Customer Experience. Kyseessä on siis tämmöinen mielenkiintoinen ja vähän abstrakti ajatus, että halutaan asiakastyytyväisyyden mittaamista laitedatasta. Ja mistähän tässä nyt on kyse oikein? Me lähdetään siitä pisteessä, että meillä on jotain laitteita tuolla, josta tulee anturidataa ja tapahtumatietoja, ja niissä on tällaisia klassisia anturitietoja, kuten vaikka niin kuin lämpötila ja mitä nyt onkaan, moottorin kierrosluku, ja esimerkiksi sellaisia tietoja, että onko se laite itse asiassa päällä vai ei. Ja sitten sieltä saattaa tulla vaikkapa tällaisia tapahtumatietoja, vikakoodeja, laitteen käynnistymisestä, informaatiota ja tällaisia. Että dataa tulee, mutta seuraava kysymys on, että asiakastyytyväisyys. Ja kysymysmerkki tähän perään, koska nämä laitteet on meillä siellä jossain asiakkailla. Ja sieltä tulee tätä anturidataa, vikakoodeja, mutta me halutaan tietää, että mikä se käyttökokemus oikeasti siellä on asiakkaalla. Ja tämä on vähän tämän casein idea. Nimenomaan tilannekuvan saaminen sieltä anturidatan perusteella. Eli tosiaan laitteita ympäri maailmaa, ei välttämättä Suomessa, voi olla Euroopassa, voi olla missä päin maailmaa tahansa. Me halutaan se tieto siitä asiakastyytyväisyydestä niin kuin ihan tällaisen tilannekuvan vuoksi näkyviin. Tässä on tällainen esimerkki 3-asteisesta tällaisesta arvioinnista asiakastyytyväisyydestä, eli meillä on vihreä, keltainen ja punainen. Ja tämä on niin kuin nimenomaan vähän sellainen tiedolla johtamisen ajatus, että
kun asiakkaiden pallurat alkaa näyttää punaista, niin pitäisi lähteä tekemään jotain asian eteen. Mutta mistä me se väri sinne saadaan? Ja tämä data-analyysimenetelmä, mitä tässä esitellään, niin on vähän se, mitä halutaan tai millä yritetään sitä hakea. Ja tässä on niin tämä, ehkä niin mikä on tässä keskustassa tässä analyysissä, on laitteiden käyttökatkokset. Koska me katsotaan sitä laitteiden dataa, niin me saatetaan nähdä siellä datassa, että hei, tässä on tällainen epänormaali katkos tässä laitteen käytössä. Ja se on sellainen asia, että se voi johtua vaikka vikaantumisesta tai virhetoiminnasta, tämä käyttökatkos. Ja jos me lähdetään tällaisella loogisella olettamuksella, että kun laite on rikki, niin käyttäjätyytyväisyys laskee, niin tämä on tämän lähestymistavan niin kuin keskipisteessä, ja me halutaan löytää se vikaantumista johtuvat käyttökatkokset periaatteessa sieltä laitteen datan perusteella. Ja tässä on ehkä semmoinen huomio myös, että se ei ole niin itsestään selvää saada se laitteen käyttökatkos selville, koska vaikka laite on päällä ja vaikka sieltä tulee ihan hyvännäköistä anturidataa, se ei välttämättä tarkoita, että se oikeasti toimii, ja se ei välttämättä tarkoita, että asiakas on tyytyväinen sen toimivuuteen, ja se saattaa tarkoittaa, että asiakas oikeasti pystyy käyttämään sitä laitetta. Ja siihen pitää tehdä vähän hienompaa analyysiä sieltä laitteelta tulevaan dataan, että me saadaan se oikea laitteen käyttöaste. Mutta yksi ensimmäinen mielenkiintoinen juttu, mitä tässä pitää tarkastella, on vähän niitä laitteita, että miten niitä oikeasti käytetään. Tässä on tällainen esimerkki kuvaaja yhdestä laitteesta, jossa on käyttötunnit kuvattu sinisellä käyrällä tässä aikajanalla. Ja tässä on esimerkki laitteesta muutaman kuukauden aikana 730 tuntia ollut päällä. Mutta sitten tässä on toinen laite samalta aikaväliltä, yhteensä 270 tuntia käytetty ja erittäin erinäköinen, sanoisiko tuo käyttöprofiili. Tässä on vielä kolmaskin. Ja jos me lähdetään sillä ajatuksella, että me halutaan löytää ne käyttökatkokset, milloin se laite on ollut rikki, milloin se on ollut niin kuin epäkunnossa, niin meidän pitää vähän lähteä tarkastelemaan näitä käyttötuntien, onko siellä jotain notkahduksia. Jos me katsotaan tuota ensimmäistä kuvaajaa, niin kyllä siellä joku tällainen piikki on. Mutta mitä enemmän me mennään tällaiseen vähän harvemmin käytettyyn koneen, jossa on niin vaikeamman lukuinen profiili, niin sitä vaikeampaa tämä on tulkita, että missä siellä oikeasti on se käyttökatkos ja onko ne oikeasti käyttökatkoksia vai onko se normaalia operointia, että siellä on niin kuin vähäisiä käyttöjä joka toinen päivä esimerkiksi. Ja tämä on yksi tällainen haaste tässä, saada tällainen malli, joka toimisi jokaiselle käyttöprofiilille. Mutta tosiaan kuitenkin, jos me lähdetään siitä olettamuksesta, että käyttökatkokset on tämän niin kuin mallin se keskipisteessä ja me halutaan niin kuin ne löytää ne rikkoutumisesta johtuvat käyttökatkokset, niin se on niin kuin, se tarvitaan jokin luokittelumenetelmä, millä me saadaan tietää, että onko tämä katkos vikaantumisesta johtuva vai ei. Ja siihen käytetään sitä anturidataa ja niitä tapahtumatietoja, mitä sieltä laitteelta tulee. Ja tässä on niin kuin esimerkkinä tämmöinen syy-seuraussuhde, että jos meillä on käyttökatkos ja sitä ennen on tullut suuri määrä virhekoodeja laitteelta, niin voidaan yhdistää pisteet ja olettaa, että se on vikaantumisesta johtuva katkos. Ja toinen esimerkki, jos laitteen paikkatieto on muuttunut katkoksen aikana, niin voidaan jälleen yhdistää pisteet ja olettaa, että se laite on ollut siirtymässä paikasta A paikkaan B, ja se käyttökatkos on todennäköisesti johtanut sitä siirtymästä, eikä se ole vikaantumisesta. Ja tämä on niin kuin tällaisia niin kuin logiikan perusasioita, mutta nämä on tällaisia, mitkä pitää ottaa huomioon tässä kuitenkin. Ja nämä on silti myös sellaisia, että nämä ei ole ihan niin itsestään selviä kuitenkaan, niin kuin, kun sitä dataa oikeasti katsotaan. Nimittäin se ei todellakaan ole niiden käyttöprofiilien perusteella aina yhtä niin kuin 1:1 suhde. Mutta tosiaan, jos meillä on ne käyttötunnit laitteella,
me tiedetään ne, ja jos me tiedetään, että siellä on tullut vikahälytyksiä, niin me voidaan niiden perusteella tehdä jonkinnäköinen malli näiden vikaantumisesta johtuvien käyttökatkosten tunnistamiseen. Ja tässä on esimerkkinä pari tällaista käyttöprofiilia. Jos näissä käyttöprofiileissa esimerkiksi on vikahälytyksiä, kriittisiä vikoja tullut näihin aikoihin, niin me voidaan rakentaa, niin meidän rakentama malli voisi esimerkiksi tunnistaa nämä kohdat, että nämä ovat vikaantumisesta johtuvia käyttökatkoksia. Ja tässä analyysissä tosiaan on mielenkiintoista se, että se ei aina toimi niin kuin, tai pysty selittämään kaikkia tapahtumia. Ja meillä on tilanteita, jossa me ei vaan tiedetä, että mitä siellä on oikeasti tapahtunut, jos meidän anturiarvot eivät kerro, että minkä takia tämä laite on ollut poissa käytössä tällä aikaa. Mutta joo, me tässä menetelmässä, mikä tässä on toteutettu, me seulottiin, tai pikemminkin niin kuin asiantuntijoiden kanssa, jotka ymmärtävät nämä laitteet oikeasti seulovat läpi vikakoodista niin kuin merkittävimmät virheet, jotka ovat niin kuin tällaisia kriittisiä tilanteita, mitkä oikeasti johtuvat sellaisista syistä, mitkä todennäköisesti on niin kuin tärkeän ominaisuuden vikaantumisesta johtuva, että laite on rikki, vikakoodeja. Ja tämän perusteella rakennettu tällainen yksinkertainen luokitteluheuristiikka, että mikäli käyttökatkosta edeltävien päivien aikana on ollut näitä kriittisiä vikatilanteita, niin silloin nimenomaan yhdistetään ne pisteet ja oletetaan, että se on vikaantumista johtuva. Ja tämä on aika yksinkertainen malli, ja tässä on niin kuin sellainen, on jonkin verran pelivaraa sen mallin herkkyyden säätämisen suhteen, että jos meillä on niitä vikakoodeja esimerkiksi vähän tarkemmin luokiteltu, että jos jokin vikakoodi, esimerkiksi joku moottorin lämpötilan liiallinen korkeus on vähemmän kriittisempi kuin sanotaan se, että joku hydraulikkanisteinen liiallinen lämpötila, niin kuin, että tämä on niin kuin tällainen, tässä tätä pystyy pelaamaan vähän tämän mallin herkkyyden säätämisen kanssa, jos näitä vikakoodeja luokitellaan vähän tarkemmin. Mutta se on silti niin kuin se yksinkertaisen mahdollinen malli. Ja siitä eteenpäin, kun lähdetään, niin halutaan vähän niin kuin ehkä tällaista niin kuin tarkempaa heuristikkaa rakentaa. Ja yksi se menetelmä siihen, että yritetään tunnistaa sieltä anturidatasta se laitteen vikaantumishetki, joka on teoriassa tapahtuu, kun me löydetään sieltä laitteesta tulleita vikakoodeja ja me havaitaan muutoksia anturidatassa. Jos me havaitaan, että tuolla hetkellä laitteen kierrosluku on laskenut nollille tai lämpötila tai mikä onkaan, ja sitä on sillä hetkellä on tullut jotain vikakoodeja myös, niin me voidaan teoriassa siihen kohtaan sijoittaa, että tällä hetkellä on tapahtunut se vikaantuminen. Ja seuraava tämmöinen askel ehkä tässä on niin kuin koneoppimismallien hyödyntäminen, että me voitaisiin esimerkiksi anomaliatunnistusta tai sitten ihan jotain neuroverkkoja käyttää tähän anturidata- ja vikakoodien analysoimiseen. Mutta tässä on kysymyksenä vähän tämmöinen opetusdatan muoto ja tällainen, että jos meillä ei ole tietoa siitä oikeasta vikaantumistiedosta, että onko se laite oikeasti rikki vai ei, niin se on vaikea tehdä koneoppimismallia, mikä pystyisi tunnistamaan sen. Ja sitten ehkä yksi tällainen huomio tässä on myös, että jos me yritetään tunnistaa vikaantumisia siitä laitteesta, niin se on vähän sellainen, että voidaan niin kuin rakentaa myös tunnistus, että kuinka vikaantunut se laite on. Mutta iso kysymysmerkki tässä koko systeemissä on tietysti se, että miten tämä validoidaan tämä tulos, koska tässä kuitenkin lähdetään siitä, että me halutaan käyttäjätyytyväisyyttä arvioida. Ja tämä on niin kuin se, me lähdetään sieltä vikaantumisista niin kuin käyttökatkoihin, niin että meillä ei ole tietoa kuitenkaan siitä käyttäjätyytyväisyyttä oikeasti, niin kuin se ei ole niin kuin, sitä ei ole anturidataa, sanotaan näin, sellaista helposti analysoitavassa muodossa. Ja tässä nimenomaan on tämä olettamus, että laitteen vikaantuminen on tyytyväisyys, mikä on niin kuin aivan mielestäni ihan hyvä olettamus. Ja se kuitenkin on vaan niin kuin
meillä on niiden anturin ja virhekodin kautta vain sellainen rajallinen näkyvyys sinne todelliseen tilaan, laitteen todelliseen tilaan, että onko se oikeasti vikaantunut vai ei. Ja tämä on se yksi ongelma tässä on myös se, että asiakkaat, niillä on niin kuin omat laitteensa, niin he ovat sen hallussa ja meillä ei ole näkyvyyttä siihen muuta kuin se anturidata ja virhekoodit, jolloin mahdolliset vikaantumiset ja mitä ikinä sillä tapahtuukaan laitteen kanssa, niin niistä ei tule merkintää tai dataa. Ja meillä on niin kuin ehkä pieni näkyvyys niihin laitteisiin, esimerkiksi asiakkaiden tekemien vikatikettien tai laitteiden huoltokirjojen kautta, tai sitten jos suoraan kontaktoitaisiin vaikka niitä asiakkaita, joilla niitä laitteita on. Ja se on kaikki vähän tällaisia menetelmiä, että kyllä sieltä sitä dataa tulee, mutta saadaanko se strukturoituun muotoon ja kuinka tehokkaasti sitä dataa oikeasti saataisiin. Joo, ja sitten ehkä niin tästä, mikä tässä keississä on ollut niin tällaisia mielenkiintoisimpia asioita, on nimenomaan tämä ehkä puuttuva tieto, mikä tästä käyttäjätyytyväisyydestä on. Ja tämä aiemmin mainittu ongelma siitä, että miten se saadaan strukturoitua ja analysoitavaan muotoon. Tällainen tarkka tieto siitä, että onko laite oikeasti vikaantunut vai ei. Ja se on niin kuin se lähtökohta, että siitä voitaisiin oikeasti rakentaa realistisia algoritmeja, niin sitä pystyttäisiin validoida myös niitä realistisia algoritmeja. Koska tällä hetkellä, jos me rakennetaan algoritmi, joka pyrkii ennustamaan vaikka laitteen käyttökatkoksia ja tällaisia, mutta jos meillä ei ole sitä ground truth-tietoa siitä, niin se on niin kuin se mallin arvo, sitä ei pystytä mittaamaan. Ja se on vähän huono, sanotaan näin. Ja toinen tällä huomio on niin kuin ihan datan laatu. Lähdetään siitä, että mitä sieltä anturidataa siltä laitteelta tuleekaan ja miten se on tallennettu. Ja kaikki nämä tapahtumatiedot ja muut, niin ne on sellaisia, että se on niin kuin kaiken sille pohjalla. Ja tämä datan laatu on se, mikä olisi niin kuin tärkeä asia. Sanotaan nyt näin vaan, että jos siellä on niin kuin sellaisia paljon kohinaa datassa, taikka sitten aivan niin kuin ne tapahtumatiedot ovat vähän miten sattuu, niin realististen mallien rakentaminen on melko paljon vaikeampaa. Ja sitten yksi erittäin niin kuin hankala asia tässä jutussa on myös tämä käyttöprofiilit näiden asiakkaiden välillä, koska kuinka me voidaan rakentaa malli, joka niin kuin toimii joka tilanteessa, jos jokainen asiakas käyttää sitä laitetta eri lailla. Jos jokin asiakas käyttää sitä niin kuin 10 tuntia päivässä ja toiset käyttää sitä satunnaisesti pari tuntia silloin tällöin, niin miten me saadaan rakennettua malli, joka tunnistaa niin kuin laitteiden vikaantumiset siitä laitteen käyttöasteesta ja se toimisi jokaisella asiakkaalla. Jees. Tässä oli tällainen minun lyhyt setti tästä aiheesta. Ja seuraavaksi taitaa olla Henri. Eihän mä nyt sitä zoomia. Esitys päälle. Kyllä, se tulee sitten. No niin. Hyvä. Jees. Toivottavasti kuva näkyy ja ääni kuuluu. Eli mä oon Henri Tervakoski ja tulin puhumaan tästä mun aiheesta, eli NVIDIA Jetson Nano tämmöisenä reunalaitteena, eli Edge-laitteena ja vähän niin kuin CAN-väylästäkin. Tässä on nyt ehkä pieni yhteys tuohon edelliseen Antin esitykseen, missä käsiteltiin just ajoneuvoista tulevaa kaikennäköistä dataa, että mitä sillä voi tehdä. Niin, että mistä se data sitten tulee, niin tämä on ehkä vähän sitä juttua sitten enemmän. No tavoitteita, mitä mulle tähän annettiin tähän hommaan, niin
oli, että pitäisi tutkia tuommoista NVIDIAn kehittämää Jetson Nano kehitysalustaa. Siitä on seuraava slaidi sitten vähän tarkemmin niille, joille ei ole tuttu tuo laite. Ja sitten oikeastaan alun perin tässä oli semmoinen ajatus, että meille annettiin semmoinen CAN-datan logitiedosto, mitä niin kuin haluttiin lukea. Ja ajatuksena oli se, että sitä niin kuin dataa siitä toistettaisiin ja sitten siitä niin kuin tutkittaisiin ja analysoitaisiin mahdollisia niin kuin poikkeamia ja että voisiko niissä olla sitten jotakin vikaantumisen tai tämmöisen syytä taustalla. Mutta se jäi aika alkutekijöihin se homma, että hyvin pian sitten huomattiin, että ehkä on viisaampaa ruveta niin kuin enemmän tuohon CAN-väylään ja datan simulointiin tätä hommaa ohjaamaan. Et jätettiin ne datalogit sitten käsittelemättä oikeasti sen enempää. Ja sitten oli tämmöisiä suorituskyky- ja soveltuvuusarvioita tähän liittyen, että miten tämä tämmöinen nano tai muut vastaavat pikkukoneet soveltuu tämmöiseen etkekäyttöön tänä päivänä. Ja myös vähän analytiikkaa tosiaan ja visualisointakin oli mielessä, mutta semmoisia nyt ei tähän vielä saatu aikaiseksi. No tästä NVIDIA Jetson Nanosta, sehän on tämmöinen pieni tietokone. Tämä malli, mitä mä käytin itse, niin oli nyt muutaman vuoden vanha. Hinnaltaan ehkä noin $150 ollut aikana, en tiedä mitä tänä päivänä. Ja NVIDIalla on tähän Jetson perheeseen muitakin ja on tulossa paljon tehokkaampiakin mallia. Mutta tämä on vielä tänä päivänäkin ihan mun mielestä kurantti laite, että pystyy tekemään vaikka mitä tämmöisellä. Eli tuossa prosessorina on tuommoinen 4-ydin ARM Cortex ja maksimitehon käyttö on noin 10 wattin luokkaa täydellä teholla. Mutta esimerkiksi mäkin käytin itse vaan silleen, pystyy pari korepoottaan käytöstä, niin se on noin ehkä 5 wattia vei sähköä. Ja tässä mun käyttämässä mallissa oli 4 gigaa ramia, että tässä on myös 2 gigaa malli olemassa. Ja se mikä tässä on mielenkiintoista tässä NVIDIA Nanossa on, toi näytönohjaaja on sisältää noita samanlaisia NVIDIA CUDA-koreja, mitkä niinku myös työpöytäkoneissa on niinku näytönohjaamissa, että pystyy aika tehokkaastikin tekemään laskentaa. Tosin tänä päivänä ehkä on aika vaatimaton määrä toi, mutta silleen kuitenkin pystyy testaamaan, että miten se homma toimii. No sitten tästä CAN-väylästä vähän enempi, että kun siihen piti ruveta tutustua, että miten se nyt oikein niin kuin toimii, niin kyseessähän nyt ei ole kovin uusi juttu sinällä, että on niin kuin noin reilut 30 vuotta ollut ihan autoissa käytössä ainakin. Ja tosiaan se on tämmöinen tiedonsiirtoprotokolla, millä siellä vähän niin kuin auton hermojärjestelmä, että siellä niin kuin data liikkuu, ohjataan moottoria ja vikakoodeja ja kaikkea tämmöistä anturidataa auton sisälle ja tälleesti. Ja jos tätä CAN-dataa niin kuin haluaa autosta lukea, niin todennäköisesti löytyy sieltä jalkatilasta tai jostakin joku OBD-töpseli tai tällainen, että sieltä saisi niin kuin ihan aitoa dataa tutkittua. Eli tämä on niin yleisesti käytetty, että tähän on tosi paljon kaikennäköisiä lukijalaitteita ja elektroniikkaa pystyy ostamaan, että jos vaan kiinnostaa tämmöistä hommaa niin kuin kokeilla. Ja tuossa yläreunassa on sitten tuommoinen standardi CAN-freimi, mitä siellä niin kuin liikkuu, että ei sinällään niin kuin kovin monimutkaisia ole nämä, että mitä tässä nyt on ehkä reilut 100 bittiä aina yhdessä freimissä dataa. Ja ehkä tärkeimmät on siinä tuo ID-arvo, että kaikilla anturilla on se joku tunniste ja sitten tietty data, mitä se lähettää. Ja sitten semmoinen simppeli virheen tarkistus, CRC-checki on myös niin kuin joka freimissä.
No se visio tässä heti alkuunsa oli se, että on niin kuin kannettava tietokone, joka toimii semmoisena niin kuin generaattorina, joka luotetaan kandataa, ja se sitten pusketaan verkon yli tuonne Jetson Nanolle, puretaan tai dekoodetaan siellä, ja siitä voisi sitten niin kuin visualisoida sitä dataa, analysoida ja niin edelleen. Että tämän kummosempaa demoa tässä nyt ei sinällään niin kuin oikein ole, että läppäri vaan generoi dataa ja puskee verkon yli Nanolle. Tosiaan yksi haaste, mikä heti tulee, kun tuohon CAN-väylään rupeaa tutustumaan, niin on nämä CAN-DPC, eli tietokantafailit. Eli CAN-dataa, jos haluaa niin kuin tulkita, niin ei pysty oikein sanomaan, kun sieltä väylästä lukee sitä bittimössöä, että mitä se niin kuin oikein tarkoittaa. Niin jokaisella oikeastaan ajoneuvolla on varmaankin tämmöinen oma tietokantafaili, jonka avulla niin kuin pystyy dekoodaamaan sen CAN-datan. Että siinä niin kuin määrittelee aina sen ID-numeron anturille ja sitten, että mitä se signaali tarkoittaa, ja sitten tietty joku yksikkökin sille voi olla siinä tietokannassa. Et ilman tämmöistä dekoodausta niin ei sillä CAN-datalla sinällään hirveästi pysty sitten oikein mitään tekemään. No, standardissa CAN-jutuissa nämä DPC-failit on aika mielenkiintoisen näköisiä, ei sille ehkä kovin helposti tulkittavia, mutta kyllähän tältä nyt pystyy jotakin poimimaan, jotakin moottorin nopeuksia ja sitten varmaan jotain kanavia, että mistä se signaali oikein aina luetaan, ja saattaa olla jotakin minimiä ja maksimia ja tämmöistäkin tässä DPC-failissa. Mutta tosiaan mä lähdin tähän hommaan rakentamaan vähän semmoista simppelimpää simulaattoria. Eli tässä oikealla on niin kuin mun tekemä tämmöinen YAML-syntaksilla tehty tietokantafaili. Tässä on ehkä vähän huonosti nimetty nämä nodet, mitkä olisi niin kuin eri antureita. Ja sitten, ja kaikilla antureilla on tietty niin kuin tämä uniikki ID pitää olla. Että niin kuin anturille annetaan aina, että minkä tyyppistä dataa ja sitten minimit ja maksimit, mitä se on. Eli tämän avulla pystyy purkaa sen mun tekemään simulaattorin dataa. Niin, no suoraan ehkä tuloksia voi hypätä tästä, kun ei ole oikein mitään demoa tässä antaa nyt tai pyörittää. Mutta tosiaan tämmöinen CAN-väylän jäljittelevä ja simuloiva järjestelmä tuli toteutettua. Mä olen sitä tämmöisellä työnimillä kutsunut kuin SimCAN ja ReCAN. Ei ole aivan standardi CAN-frame, esimerkiksi puuttuu se CRC-checkin laskeminen kokonaan, mutta pystyy senkin siihen kyllä toteuttamaan tarvittaessa. Ja mikä tässä nyt tuli aika selväksi, niin suorituskykyä riittää tässäkin Jetsonissa erittäin hyvin, kunhan softa on tehty oikeasti silleen optimisti, että muutama iteraation se ehkä vaati, että sitten niinku huomasi, missä ne pullonkaulat on. Eihän ne niinku IoT- ja etkelaitteet ole sinällään hirveän tehokkaita, mutta niissä on se, kun koodi on sitten semmoista laiteläheistä, niin kyllä niistä aika hyvin tehoja sitten löytyy loppujen lopuksi, kun miettii, miten asiat tekee oikeasti hyvin. Ja tässä mun simulaattorissa on aika paljon kehityspotentiaalia omasta mielestä, että niin kuin semmoinen käytännön sovelluskohde, missä sitä voisi niin kuin hyödyntää, niin semmoista nyt ei tässä tullut, mutta kuitenkin ihan mielestäni oli hyödyllinen homma, että CAN-väylää kuitenkin käytetään vielä aika reilusti ja tälleesti, että nyt kun on semmoinen simulaattori tehty, niin pystyy sitten itsekin ehkä sitä analytiikkaa ja tämmöistä harrastaa ja paremmin niin kuin pääsee siihen tutustumaan sitä simuloinnin kautta paremmin. Ja ei mulla oikeastaan tässä sen kummempaa ole sitten näyttää.
Ja sittenpähän näyttäisi olevan kello pykälässä, niin lähdetään viimeiseen osioon. Ja tervetuloa minunkin puolesta tähän Tietotuottamaan hankkeen tuloswebinaariosioon. Ja muut asiantuntijat ei tuossa itseään se enempää esitellyt, mutta minä ajattelin pikaisesti kertoa. Eli Jyväskylän ammattikorkeakoulu IT-instituutissa toimin data-analytiikka- ja tekoälyasiantuntijana sekä projektipäällikkönä. Mä olen alanvaihtajia, eli vasta opiskellut IT-instituutissa tieto- ja viestintätekniikan insinööriksi ja 15 vuoden tai yli 15 vuoden työkokemuspostilla esihenkilö ja erityisesti suunnittelutehtävistä. Ja tuossa alla löytyy yhteystietoja, jos suoraan meikäläisen kertomat asiat on sellaisia, joihin kaipaatte lisätietoa, niin ilman muuta kerrotaan ja avataan vähän lisää asioita. Koskaan näissä esityksissä ei voi ihan kaikkea kertoa eikä pystykään kertomaan. Mut mulla on tosiaan 3 erillistä keissiä, jotka kaikki liittyy toinen toisiinsa ja nämä menee kronologisessa järjestyksessä siten kuin ne on tehty. Ja hommahan jatkuu tässä ilmeisesti vielä. Mutta tosiaan tämmöinen kaukolämmön kysyntäjousto-keissi oli, ja kaukolämpöhän on edelleen Suomen yleisin lämmitysmuoto. Eli toi on vuoden 2022 lukema toi 51%, ja aikaisemmin kun tätä asiaa esittelin toisaalla, niin mulla oli 21 vuoden tieto, jolloin se oli 45%, että se on jopa noussut, mutta siihen liittyy sitten erinäiset sääolosuhteet ja maailmalla tapahtuvat tilanteet vaikuttaa tähän. Maalämpö, aurinkoenergia, ilmalämpöpumput, niin erittäin kovia haastajia tällä hetkellä. Ja data on tuolta tosiaan Tilastokeskuksen vuoden 2022 kulutustutkimuksen ennakkotietodataa, että voi se siitä varmaan hiukan vielä korjaantua, mutta 51% kaukolämpö. Ja ilmastonmuutos pakottaa muutoksiin. EU:n tavoitteena on vuoteen 2030 mennessä niin vähentää 55% kasvihuonepäästöjä vuoden 90 tasosta, että toki aika kaukaa on tuo mittari, mutta joka tapauksessa niin yli puolet on toi vähennystavoite, joten se on erittäin iso. No, kysyntäjoustosta muutamia nostoja, niin siinä olennaista on se, että yritetään pienentää lämmöntuotannossa syntyviä kuormituspiikkejä. Nyt tämän Ukrainan sodan osalta niinhän on puhuttu myös sähkön kysyntäjoustosta, ja vastaavasta asiastahan siinä on kyse. Eli niitä kuormituspiikkejä pyritään madaltamaan, eli kun tiedetään, että jotkin toiminnot laukaisee kulutuksen taivaisiin, niin jos näitä laukaisevia tekijöitä pystyttäisiin jollain tavalla juoksuttamaan niin, että ne piikit ei karkaa aivan taivaisiin. Eli siirretään sitä tavanomaista kulutusta ajallisesti eri kohtaan. Siihen on tietysti erilaisia tapoja. Se voidaan tehdä sopimalla, tai sitten tietysti säännöstely on se yksi tapa, mihin pyritään, että ei jouduta. Sitten asiakkaan näkökulmasta, jos varsinkin puhutaan kerrostaloasujasta, niin kysyntäjouston se myyntivaltti olisi siinä, tai pitäisi olla, että sen ei pitäisi vaikuttaa siihen asiakaskokemukseen. Eli vaikka sitä kerrostaloa lämmitetäänkin vähän eri aikaan kuin normaalisti, niin parhaimmillaan se ei vaikuta siihen, miltä siellä asunnossa tuntuu. Ja sitten se varsinainen pihvihän on aina, että asiakas hyötyisi pienempinä laskuina ja tuottaja sitten pienempinä ylläpitokustannuksina.
No sitten näihin varsinaisiin tavoitteisiin, eli yhteistyöyrityksen alkuperäinen tavoite oli lähteä tutkimaan ja selvittämään mahdollisuutta rakentaa tämmöinen koneoppiva malli, jossa näitä rakennusten kulutuspiikkejä voitaisiin mallintaa ja sitten ennakoida. Samalla sitten tämän mallin pitäisi kyetä hyödyntämään sitä osaamistaan niin, eli että sopivia rakennuksia lämmitetään ennakkoon, jolloin sitä piikkiä tietysti pystytään merkittävästi pienentämään. Ja siinä sitten tosiaan tämä säästöpotentiaali niin yrityksille kuin asiakkaille on se olennainen juttu. Näissä ammattikorkeakouluhankkeissa niin asiakkaan tai yrityksen kanssa niin keskustellaan näistä aiheista ja sitten luodaan tämmöinen vaatimusmäärittelydokumentti ihan niin kuin IT-alalla yleisenä toimintatapana niin sieltä sitten tähän kohtaan 2 erillistä tehtävää tuli minulle tehtäväksi, eli mallintaa hypoteesi. Hajauttamalla kaukolämmön päivittäisiä kulutustottumuksia voidaan saada merkittäviä tehopiikkien leikkauksia. Ja jos näin on, niin sitten toisena tehtävänä niin laskea tämä mahdollinen hyötypotentiaali, mitä sieltä voitaisiin irti saada. No, yhteistyöyritykseltä tässä tilanteessa saatiin 1 vuoden ajalta hyvinkin kattava data, joka sisälsi 133 eri lokaation tietoja. Ja tämä data nyt erityisesti sisälsi niin kuin kyseisen yhteistyöyrityksen suurimpia kuluttajia, eli siellä niin kuin erittäin isoja kaukolämmön kuluttajia on tässä ja ei ole mitenkään tasalaatuinen data kyseessä, mutta tähän tarkoitukseen erittäin hyvä, koska isoimmat kuluttajat, niin heidän toimintaansa muuttamalla niin saadaan kyllä hyvin selvitettyä, että onko tämä hypoteesi tosi ja kenties sitten laskettua sitä hyötypotentiaalia. No tuossa mainitaankin miltä vuodelta tai miltä vuosilta, mutta joka tapauksessa syyskuun alusta elokuun loppuun oleva aikasarjadata ja siellä kaukolämmön kulutus ja sitten säätiedot mukana. Alkuperäisessä datassa oli 11 erilaista rakennuskategoriaa ja lopulta sitten päädyttiin siihen, että muokattiin sitä dataa sen verran, että saatiin 5 erilaiseen kategoriaan tuotua nämä rakennukset. Tämä on erittäin olennainen vaihe tämmöistä data-analytiikkaprojektia, tämä datan tutustuminen ja muokkaaminen sitä tavoitetta sopivaksi. Ei tarkoita sitä, että sitä vääristettäisiin millään tavalla, mutta saadaan siitä sellainen, joka sopii siihen tarvittavaan hypoteesiin tai ongelmanratkaisuun. Sellaisia haasteita niin kuin tämän datan osalta tietysti nousee heti esiin, että onko tiettyjen rakennusten lämmitysjärjestelmiä saneerattu, miten ne vaikuttaa siihen kulutukseen, onko muita lämmitykseen vaikuttavia tekijöitä, kuten esimerkiksi ikkunaremonttia, parvekeremonttia, tämän tyyppisiä asioita tehty, onko niitä millään tavalla mainittu, kenties lämmön talteenottoa. Eli monta tekijää, mitkä vaikuttaa siihen asiaan, että millä tavalla rakennustietoa ja kantaa niin kategorisoidaan. Ja se oli yksi tekijä myös, että asuinkerrostalojen osalta oli tietoa esimerkiksi rakennusvuodesta, ja sen takia nyt sitten kerättiin ne tämmöiseen yhteen isompaan pakettiin. Ihan vaan selkeyttämään tässä kohtaa tätä etenemistä. No sitten datasta tämmöinen yksinkertainen kuva. Ja eli täällä alareunassa on nämä kategoriat. Sininen tolppa tarkoittaa energiankulutusta vuositasolla, siis koko kategorian, ja vihreä on sitten kappalemäärä suuntaa antavasti täällä oikeassa reunassa. Eli nähdään, että tämä yksi kategoria oli selvästi yliedustettuna
eli yli puolet oli sitten tämän virastot, liikkeet, julkiset rakennukset osiota, mutta se on tietysti ihan luonnollista, koska kyseessä oli suuret kuluttajat, niin sinnehän se sitten osuu hyvinkin paljon. No sitten se ensimmäisen hypoteesin mallintaminen, niin sitä lähdettiin tekemään shiftaamalla, eli siirtämällä sitä kulutuskäyrää joko eteenpäin tai taaksepäin. Ja tässä toteutettiin sitä nyt yksinkertaisimmillaan niin, että sitä koko rakennuskategoriaa siirrettiin esimerkiksi 5 tuntia eteenpäin. Eli tässä kuvaajassa niin sininen viiva on se normaali kulutuskäyrä kaikkien rakennusten. Sitten vihreä on sellainen viiva, missä asuinkerrostalojen kulutusta on siirretty 5 tuntia eteenpäin ja kaikki muu on pysynyt paikallaan. Niin silloinkin jo nähdään, että tämä piikki on täältä hiukan pienentynyt. Toki se tarkoittaa sitten myös sitä, että jossain kohtaa tämä vihreä viivan täytyy olla tämän sinisen yläpuolella, koska täällä nyt sitten ne asuinkerrostalot kuluttaa vielä normaalista poiketen. Ja sitten tämä punainen viiva, niin se isoin rakennuskategoria eli virastot, niitä siirretty 5 tuntia, niin sitten nähdäänkin, että tämä haluttu piikin leikkaantuminen on jo aivan merkittävä jokaisen piikin kohdalla. Ja näin voidaan niin kuin helposti todeta, että mahdollista tämä ajallinen siirtäminen, tai se mahdollistaa hyvinkin vahvasti sen, että kulutuspiikkejä pystytään leikkaamaan. Eli sitten jos ajatellaan, että tämä toteutettaisiin rakennuskohtaisesti, niin tästä voitaisiin hyvin tuottaa paljon semmoinen tasaisempi käyrä vielä halutessaan. Tuolla taustalla näkyy tuo himmeä valkoinen viiva, niin siitä voi vielä todeta, että se on lämpötilakäyrä. Eli tässä esimerkiksi kun lämpötila lähtee selkeästi laskemaan, niin huomataan, että kaukolämmökulutus totta kai nousee. Eli hyvin yksi yhteen datan perusteella se toimii. No sitten siitä, kun se malli oli todennettu, että näin todellakin on, eli kysyntäjoustolla on potentiaalia, niin sitten lähdettiin mallintamaan sitä itse potentiaaliarvoa, että kuinka paljon sieltä voisi olla saatavissa. Yrityksen kanssa päädyttiin siihen, että pidetään ne rakennuskategoriat, eli ne on nämä asuinkerrostalot, koulut, päiväkodit, tuotantolaitokset. Sitten oli tuotantolaitokset 2 ja virastot, liikkeet, julkiset rakennukset. Niin tämän kuvaajan osalta niin tämä sininen on jälleen se normaali kulutus ja sitten nämä muut kertoo muokattuja kulutuksia. Ja nyt sitten täältä jos katsoo tätä vihreätä, esimerkiksi tämä -5 tarkoittaa sitä, että asuinkerrostaloja on siirretty 5 tuntia taaksepäin. Ja sitten tämä viimeinen 10 on täällä virastojen kohdalla niin 10 tuntia eteenpäin. Ja näistä sitten tehtiin laskentaa, että toi -10 + 10 tuntia oli se haitari, mikä oli maksimi. Sekin on jo todella paljon, mutta niistä sitten laskettiin niin tämmöisillä parametreillä, mitkä tähän nyt on nostettu, niin on saatu parhaat tulokset aikaan. Toki tässäkin jälleen kerran, että jos otettaisiin se rakennuskohtainen vertailu, niin saataisiin vielä parempi potentiaali sieltä esiin. Mutta hyvin isoja pudotuksia täällä piikkien kohdalla. Tokihan se tarkoittaa sitä aina myös sitä, että syntyy näitä piikkejä myös alaspäin. Eli sitten tämä muutettu malli, niin se nostaakin joissakin kohdissa sitä kulutusta normaalista. No sitten laskennallisesti se näillä parametreillä tuotettu tehonpudotus, niin säästöpotentiaalia oli noin prosentin luokkaa ja tuossa on sitten kuvaajaa mille kuukausille ja miten paljon se sitten osui
Ja sekin näyttää hyvin loogiselta, eli kesäkuukausillehan potentiaalia ei pidäkään juurikaan muodostua, eli siitä näkymä. Prosentti kuulostaa tietysti hyvin kohtuullisen pieneltä, mutta kirjallisuuteen kun sitä vertailin, niin aika lähelle ovat siellä myös päätyneet saman sisältöiseen tehon potentiaaliin. Mutta tässä on syytä nyt sitten taas huomioida, että tämä ei tarkoita yksi yhteen, että tästä jos lähtee varsinaisia kustannushyötyjä laskemaan, niin sitten se on erittäin monimutkainen ja rakennuskohtainen prosessi, eli tämä antaa vain suuntaa sille. Eli tosiaan tehtävä 1 oli mallintaa hypoteesi, se onnistui hyvin ja selkeästi näytti, että potentiaalia on olemassa. 2. oli tuo hyötypotentiaalin laskenta, se on tosiaan noin prosentin luokkaa tämän otannan mukaan. Sitä voisi varmaan saada vähän nostettua sillä, että tekisi rakennuskohtaista tarkastelua ja katsoisi sen mukaan, että mistä löytyy ne parhaat kombinaatiot. Ja sitten viimeisenä täppänä niin tämä tehtävä, vaikka tämä oli aika yksinkertainen, niin sisälsi sinänsä kaikki data-analytiikan työvaiheet, eli ensimmäisessä vaiheessa liiketoimintaymmärryksen saaminen siitä datasta, mitä sillä on tarkoitus tehdä, miksi se on kerätty, mitä se sisältää. Dataymmärrys liittyy samaan asiaan, eli nämä on hyvin lähellä toisiaan. Dataymmärrys kasvaa aina sitä mukaan, kun sitä käpistelee ja tuottaa ja vie eteenpäin. Sitten se pitää valmistella. Tässä datassa oli hyvin vähän mitään varsinaisia virheitä. Enemmän oli kyse siitä, että minkälaiseen lopputulokseen halutaan päätyä esimerkiksi näiden kategorioiden suhteen. Muutamia tyhjiä arvoja oli. Ne oli kohtuullisen helppo sitten miettiä, että mikä siihen olisi sopiva arvo kulutustietojen osalta, ja sitten muutamia tämmöisiä rakennuksiin liittyviä tietoja, niin kuin esimerkiksi pinta-ala tai tilavuus, niin tällaisissa oli vähän tarkennettavaa, mutta ne ei sinänsä ollut tässä vaiheessa niin akuutteja. No sitten suoritetaan sitä itse mallinnusoperaatiota ja arvioidaan tuloksia mahdollisesti ja sitten tehdään käyttöönottoa, mikä ei varsinaisesti nyt sitten näihin ammattikorkeakouluhankkeisiin enää kuulukaan, että jos tulokset on niin hyviä, että se halutaan käytäntöön viedä, niin yhteistyöyritys sitten hoitaa sen puolen. No, tämän ensimmäisen osion jälkeen niin, tuli ajatus siitä, että voisiko tätä kulutusdataa hyödyntää tämmöisen 3D-kuvaajien piirtämiseen ja pystyisikö näistä rakennusten omista kulutusdatoista niin muodostamaan tämmöisen sormenjälkikuvaajan. Ja nämä nykyiset Python-kirjastot ja muidenkin ohjelmistojen kirjastot mahdollistaa erittäin näyttävien kuvaajien luomisen ja visualisoimisen. Se faktahan on se, että ihminen hahmottaa visualisoidun datan paljon paremmin. Toki sillä on myös mahdollista visualisoida sitä niin väärin, että se antaa aivan väärää kuvaa, vaikka se data itsessään olisikin ihan korrektia. Eli siinä saa olla kyllä tarkkana, että miten sitä lähtee visualisoimaan, jotta sieltä saadaan haluttua asiaa nostettua esiin. Mutta yksi tämmöinen visualisoinnin tapa on tosiaan muodostaa tämmöinen 3D-kuvaaja. Ja niin sitä voi ajatella, että se olisi tämmöinen sormenjälkeen muistuttava elementti. No niinpä tästä datasta sitten lähdettiin tekemään näitä ja ihan suoraan sen datan sisältämiä arvoja käytettiin, kulutusdataa. Sitten laskettiin suhteellista kulutusta siihen rakennuksen pinta-alaan
liittyvää ja sitten rakennuskohtaista jäähtymää. Eli siellä oli tulevan virran, kaukolämpövirran lämpötila ja lähtevä rakennuskohtaisesti, niin siitä pystyttiin sitten jäähtymään helposti laskemaan. Pohjamatriisina käytettiin tuntidataa, koska se data tässä muodossa oli, ja siellä siis käytännössä tehtiin niin, että aina jokainen tunnin päälle laitettiin ihan samalla tavalla kuin tuossa aikaisemmissakin kuvaajissa. Siitä pystyi muodostamaan sitten semmoisen pohjamatriisin, jossa jokainen piste kuvaa niin kuin kyseisen kuukauden tiettyä ajankohtaa, niin siitä saadaan hyvän näköinen jatkumo, ja sitten kun siihen otetaan tämä 3D-ulottuvuus ja siinä käytetty nyt sitten tosiaan kulutusta, suhteellista kulutusta ja jäähtymää. Ja tuossa sitten muutamia esimerkkejä, miltä se data voi näyttää. Eli täällä tosiaan pohjadatassa, niin täällä juoksee tunnit 0–700, vähän ylikin aina niin paljon kuin kuukaudessa tunteja on. Ja sitten täällä kuukaudet tammikuusta joulukuuhun. Ja sitten siinä visualisointivaiheessa niin tätähän pystyy näppärästi pyörittelemään tätä kuvaa, ja sitä voi katsella alaviistosta tai täältä ylävinkkelistä, ja siitä voi sitten miettiä, että miten sitä voisi hyödyntää. Eli nämä on nyt kaikki samasta kohteesta otettuja yhdestä asuinkerrostalosta. Ja äkkiseltäänhän sitä katsoo, niin varsinkin nämä suhteellinen kulutus ja kulutus on toki hyvin samankaltaiset tässä, niin kuin kuuluu ollakin. Ja sitten tämä jäähdytys muodostaa oman näköisen ikään kuin tuommoisen aallon pohjan. Ja siinäkin nyt sitten ihan ymmärrettävästi niin kesäkuukaudet on siellä pohjalla, koska silloin se lämmitystarve on pienempi. No sitten tässä vielä esimerkinomaisesti niin toinen kohde, tässä koulut, päiväkodit, versio. Niin tässä nyt ehkä sitten olennaista on huomata, että se kulutus on täällä selvästi niin kuin alkuvuoden osalta aika korkealla, mutta sehän on nyt sitten riippuvainen aina lämpötiloista hyvin paljon. Hyvin paljon se, että miltä se kuvaaja näyttää. No, tästä kokonaisuudesta voisi ajatella, että tämä oli tämmöinen mukava pikku lisäpähkinä ja lisäosio, ei mikään mahdottoman vaikea todellakaan, vaan kokeilumielessä lähdettiin testaamaan. Ja sieltähän löytyy tunnistettavia muotoja totta kai, mutta sitten voisi miettiä sitä, että mikä se sormenjäljen määritelmä on, että jos rikoksiin sitä ajatellaan yhdistää, niin sillähän on hyvin yksilöivä ajatus, ja noista kuvaajista nyt semmoista yksilöivää tietoa on sitten hankala sieltä ottaa. Eli missä kohtaa se olisi se oikea hetki, missä tai milloin tämä sormenjälki voitaisiin tuollaisesta rakennuksesta ottaa, ja mikä siinä on niin kuin lopulta se tavoiteltu hyöty. Voiko sitä ottaa silmämääräisesti, voiko sen miten todentaa, tämän kokonaisuuden oikeastaan se anti niin tulee tuolla jatkossa sitten esiin, että kun sitä dataa tutkitaan ja pöyhitään monelta kantilta, niin se osaaminen ja ymmärrys sitten siitä kuitenkin kehittyy, vaikkei aina saataisi mitään niin merkittävää ja mullistavaa uutta esiin. No sitten mennään tuohon mun kolmanteen osioon, eli nyt sitten kun näitä kulutusdatoja on tässä pyöritelty ja pyöriteltiin sitten näitä 3D-kuvaajia, niin siihen ihan alkuperäiseen ajatukseen, että pystytäänkö näistä rakennuksista, rakennusten kulutusdatasta niin ryhmittelemään tai luokittelemaan niitä rakennuksia
omiin ryhmiin sen oman kulutusdatan perusteella, niin tämmöistä aikasarjojen ryhmittelyä, siihen on olemassa monenlaisia algoritmeja. Siinä pitää tarkkaan miettiä sitä, että mihin tarkoitukseen mikäkin algoritmi on. Sitä voi lähteä tekemään ihan kokeilemalla ja yleensä kannattaakin kokeilla erilaisia. Tärkeää on ymmärtää sen oman käsiteltävän datan piirteitä sekä sitten sitä liiketoimintaymmärrystä, domain-osaamista, eli mihin sitä on sitten lopulta tarkoitus hyödyntää, niin nämä asiat rajaa sitten näitä sopivia algoritmien valintoja. Ja kuten totesin, niin usein kokeillaan erilaisia ja valitaan sen kokeilun kautta sitten lopulta paras. Ja sitten lähdetään sitä muokkaamaan, jos siellä parametreja ja muita arvoja pystytään muokkaamaan. Mutta niin kuin tässä aikaisemmissakin muiden esityksissä on ollut, niin tämä ryhmittely on tämmöistä ohjaamaton oppimistehtävä, eli ei ole tiedossa ennakkoon, että mihin ryhmiin ne pitäisi jakaa. Tässä toki voitaisiin käyttää sitä alkuperäistä tietoa, luokittelua, miten yritys oli ne alun perin luokitellut, mutta ajatus tässä oli nimenomaan se, että voisiko näiden algoritmien kautta luoda sellaiset luokittelut, ryhmittelyt, joita ei ole tultu ajatelleeksikaan. Ja silloinhan niitä ei voida tietää, vaan algoritmi tuottaa ne. No, haasteenahan tämmöisen aikasarjadatan osalta on erityisesti se, että se on hyvin usein semmoista monitasoista. Siellä on useita muuttujia ja piirteitä. No, tässä datassa ei oikeastaan ollut nyt kuin se kulutusdata, mutta niin kuin on varmasti helppo ymmärtää, niin jokaisen rakennuksen se oma kulutusdata on hyvin omanlaisensa ja siihen vaikuttaa sitten moni asia siellä rakennuksessa, ihan rakennuksen käyttötarkoitus sekä sitten se, että millaisia asiakkaita, ihmisiä tai kenties koneita siellä rakennuksessa on. Eli siihen voi vaikuttaa esimerkiksi se, että jos on kyse jostain tehtaasta, niin siellä tulee joku iso tilaus, niin sitten siellä myllyt jauhaa enemmän kuin normaalisti ja sillä ei esimerkiksi säällä ei ole mitään vaikutusta siihen. Niin haastetta piisaa. Tämmöisessä aikasarjadatassa on usein monenlaista kohinaa, virheitä ja erilaisia muunnelmia voi syntyä sitten vuosien saatossa. Ja tosiaan tämä ajallinen riippuvuus tekee siitä hyvin haastavan, että algoritmit helposti sitä miettii suoraan ajallisesti, eli saman aikayksikön pisteet tarkoittaisi aina samaa asiaa, ja kun siirrytään tunti eteenpäin, niin jos toisessa rakennuksessa on kulutus lähtenyt laskuun ja toisessa vielä kiihtyy, niin se on hyvin hankala tietysti algoritmin ymmärtää, että miksi näin tapahtuu. Siinä on haastetta kerrakseen. No sitten miten lähdettiin tätä ratkomaan, testattiin muutamia erilaisia algoritmeja, päädyttiin sitten Pythonin TS-Learn-kirjaston sisältämiin Euclidean DPA ja SoftDTV Co-means algoritmeihin. Ja näissä se olennainen ero on siinä, että kolmonen, jolla saatiin parhaita tuloksia, niin se pyrkii parhaiten ymmärtämään sen ajallisen ulottuvuuden näiden pisteiden välillä. Ja sen takia se on yksi erittäin paljon käytetty tämän tyyppiseen ratkaisun hakemiseen. Metriikat on yksi asia, mikä ratkaisee tietysti tosi paljon sen tuloksen näkökulmasta. Yhtään oikeaa ei ole, ihan samalla lailla kuin algoritmeja pitää kokeilla erilaisia, niin metriikkoina käytettiin silhouette-skooria
jossa arvot vaihtelee -1 ja paras tilanne olisi se 1, jolloin se klusteriryhmittely erottuu, on tiheä ja hyvin erottuva, mutta niin kuin todettua, niin tämä silhouette score tai inertia, niin ei nämäkään ole yksiselitteisiä, ne vaihtelee niiden hyödynnettävyys tapauskohtaisesti, eli ei voi eikä missään nimessä pitäisi ainakaan yhteen metriikkaan niin kuin perustuen tehdä sitä päätelmää, ainakaan suoraan. Jos tietysti huomataan, että siihen omaan haasteeseen, ongelmaan niin joku tietty metriikka toimii, niin silloinhan sitä voidaan hyvin siinä lähteä hyödyntämään. Mutta algoritmeista tosiaan niin se olennainen asia on se, että toi Euclidean on siis etäisyyteen perustuva, niin kuin nämä kaikki, mutta niin se euklidinen k-means, niin silloin siinä on se ominaisuus, että se ei oikein ymmärrä sitä ajallista muuttuvaa ympäristöä niin hyvin kuin nämä siitä luodut seuraavat algoritmit. No sitten vähän kuvia. Eli tässä vasemmalla puolella on nyt ihan ensimmäisiä kuvia, mitä tuotoksista on saatu. Eli täällä ylhäällä nyt näkyy, että on ollut käytössä se softi-versio. Ja tässä on nyt mallinnettu yhden kuukauden kaikki maanantait on pistetty pötköön. Eli täällä alarivillä on 0 tonne noin 100 tuntiin, montako maanantaita kyseisessä kuukaudessa on ollut, ja nämä sit kulutuskäyrät pistetty siihen pötköön ja sitten luokiteltu ne 10 eri luokkaa. Ja äkkiseltään kun tätä katsoo, niin täältä näkee selkeästi, että tänne on muodostunut näitä yksittäisiä käyriä niin kuin omiksi luokikseen, ryhmittelyikseen, mutta sitten hyvin paljon on tähän 0, 1 ja 4 kiinnittyneitä. Ja ensimmäiset ajatukset oli niin, että tämähän toimii loistavasti, että näyttää tosi hyvältä, mutta sitten kun sitä lähtee vähän enemmän penkomaan ja katsomaan näiden metriikoiden kautta, niin yllättävän paljon siellä sitä heiluntaa kuitenkin on. Ja esimerkiksi sellainen tapa, että täältä aina poistettaisiin näitä yksittäiseen luokkaan osuneita, niin se ei toiminut kovin hyvin, koska sieltä tuntuu aina löytyvän sitten lopulta niitä yksittäisiä, jotka eroaa sen verran paljon, että se algoritmi kompautti ne omiksi ryhmikseen. No sitten kun asiaa vietiin eteenpäin, niin päädyttiin siihen ratkaisuun, että yksittäistä päivää pitää tarkastella, eli ajalla 00-23.59, ja siitä sitten tämä oikeanpuoleinen kuva on 1. huhtikuun sunnuntain versio, jossa on nyt sitten 5 luokkaan jaettu. Ja siitäkin nyt voi sitten vetää johtopäätöksiä, että nyt siellä ei ole niitä yksittäisiä, ja tähän 1 on selvästi eniten kohdistunut näitä rakennuksia, mutta kyllä siellä niin kuin paljon sitä heiluntaa on täällä 3. esimerkiksi, niin ollaan välillä aika kaukana tuosta punaisesta, mikä on ollut sitten se laskennallinen keskiarvo sille kyseiselle luokalle tai ryhmälle. Ja tosiaan niin, tekemisen eteneminen oli niin, että nuo ensimmäiset kuvat, kun saatiin noista, siis se pienempi ei ollut enää niitä ensimmäisiä, vaan siinä oltiin jo päästy pidemmälle, mutta dataa rajattiin tulosten parantamiseksi, eroteltiin arkipäivät, viikonloput, niissä on selkeää eroa kulutuskäyttäytymisessä. Sitten rajattiin kiinnostavimpiin tarkastelujaksoihin, eli sieltä haettu ulkolämpötilan vaihtelua, eli ollaan pikkuhiljaa menossa sinne kylmien kelien puolelle, tai sitten keväällä alkaa tulla lämpimämmät vaihteet,
vaiheet, niin näitä syys-, lokakuu-, maalis-, huhtikuu alueita on tutkittu vähän tarkemmin. Sitten kun todettiin, että tulokset ei hirveän hyviä kuitenkaan ole, niin päädyttiin tekemään tämmöinen manuaalinen ryhmittely myös, jossa minä sitten käsin tein muutamalle päivälle sitä. Se oli aluksi, vaikutti siltä, että no tämähän on helppoa, että ei tässä mitään, sen kun lätkitään vaan eri koreihin näitä, mutta sitten se pidemmän päälle kyllä osoittautui hyvinkin hankalaksi, että minkälainen ero on riittävä siihen, että kaksi karkeasti samannäköistä käyrää niin laitettaisiin eri koreihin. Eli sitten niitä alakoreja olisi alkanut tulla todella paljon ja se ei todellakaan ollut kovin helppoa se ryhmittely, että semmoinen karkea muutaman luokan kasaaminen niin onnistuu ja sen jälkeen se menee hyvin hankalaksi. Toki niin kuin näissä kaikissa, niin päiväkohtaiset erot on valtavia. Että joku yksittäinen päivä niin on selkeästi helpompi, selkeämpi, kun sitten taas suurin osa päivistä niin on hyvin haastavia. Sitten viimeisenä oikeastaan oli tuo rullaava keskiarvo, eli sitä pyrittiin käyttämään tasaamaan niitä kulutuskäyriä, jolloin sitä pitäisi olla helpompi, selkeämpi sitten luokitella eri ryhmiin. Ja tässä nyt esimerkin vuoksi yksi kuvaaja tästä rullaavan keskiarvon käyttämisestä, eli taas tummansininen käyrä on se kokonaiskulutuskäyrä, ja sitten vihreä on siitä luotu tämmöinen 4 tunnin keskiarvo, eli 4 tuntia aina taaksepäin, niin luodaan keskiarvo ja lasketaan, niin kyllähän se vihreä käyrä selkeästi tämmöisen rauhallisemmin käyttäytyvä on. Ja silloin sen piirteet toki sieltä katoo, ne ei ole niin tarkasti määriteltävissä kuin tuossa alkuperäisessä on, mutta toisaalta sitten sillä voisi saada aikaan sen, että se luokittelu olisi helpompi ja kuitenkin riittävä tehdä. No sitten ihan taulukkomuotoisena näitä tuloksia. Vasemmalla on nyt sen ihan alkuperäisen datan parhaita arvoja. Eli tässä vasemmalla on tämä silhuettiskore. Ja sitten oikealla nähdään, että mikä kuukausi, mikä viikonpäivä. Parhaat arvot on tuolla 0,5 tietämillä. Ja sehän ei kovin häävi tulos ole. No sitten tässä oikealla puolella on se rullaavan keskiarvon tulos, ja niin sieltä parhaat on 0,7, että selkeästi parempi, mutta ei se edelleenkään ole riittävän hyvä siihen, että pystyttäisiin suoraan tämmöistä mallia ottaa käyttöön. Ja sitten olennainen asia tässä on se, että nämä on yksittäisten päivien tuloksia. Eli suurin osa niistä tuloksista on paljon huonompia, joten hyvin haastava paketti. Sen jälkeen, kun oltiin näitä tehty, niin päätettiin tekemään tämmöinen multidimensional scaling-versio vielä, jos sieltä löydettäisiin näitä osumia. Ja niin tämähän on tämmöinen tilastollinen visualisointitekniikka, ja käydään tämä nyt tässä nopsasti läpi. Eli sen idea on se, että ne haastavakin tämmöinen datapistekokonaisuus saadaan mukavasti visualisoitua, eli luotiin tämmöinen taulukko näistä rakennuksista, ja siellä on se luokitteludata, siitä luodaan tämmöinen summamatriisi, eli aina kun sama rakennus on samassa kategoriassa toisen kanssa, niin heille tulee sieltä +1 arvo, siitä luodaan etäisyysmatriisi, ja se MDS:n perusasia on nimenomaan tämä etäisyysmatriisi, sieltä voidaan sitten luoda tämmöisiä sirontakaavioita, ja parhaimmillaan nämä olisi rykelmissä täällä jossakin kohtaa tätä akselistoa, mutta voidaan näistä huomata, että ei kovin hyvin
kasassa ole, tai sitten voidaan tietysti vetää se johtopäätös, että onko se yhtä isoa kasaa kaikki. Ja värillinen ilme tuossa kertoo sitä alkuperäistä luokittelukategoriaa, eli se on siellä vaan ajatuksena, että jos ne olisi osunut hyvin kohdalleen, niin ne näkyisi tässä. Tässäkin arkipäivät ja viikonloput nyt sitten ominaan. No sitten tosiaan ryhmittelystä, niin eli haastava, hyvä setti. Sormenjäljistä löytyy yhtäläisyyksiä ja niin se mikä nyt on, niin datasta on jo saatu isompi, laajempi versio käyttöön ja sitä on tarkoitus lähteä sitten työstämään. Mutta hyvin haastava ja vaihteleva, mielenkiintoinen projekti. Sellaisilla. Kiitoksia. Hyvä, ja Antti veti pitkää settiä, ei se mitään. Hieno homma. Tulirannan Tomi olisi niin vähän kertomassa yrityksen näkökulmaa projektiin. Tomi, ole hyvä, saadaanko me sulle äänet päälle. Ja Taas kuuluuko mitään? mahtavasti kuuluu. Hienoa. Oikein hyvä. Mäpä tuosta rupean Joo. tarinoimaan ja vähän ruutua tuosta. Katsotaan. Ahaa, joku muu. Mikalla on jako päällä, niin mä en saa vielä. On mulla jako täällä päällä. No niin, nyt mä koitan uudestaan. No niin. Saatko jaon päälle? Ei, Anne cannot share the screen while another participant is sharing. Stop share. No niin, mites nyt? Jokos nyt alkaa? No niin, joo. Nyt rupes rokkaamaan. Ja tosiaan tervetuloa Tomi ja päästään sut ääneen. Joo, loistoa. Ajatellaan tuosta. Noin, ja minähän täällä siis edustan Alva-yhtiö, eli edellisen äskeisen keissin yhteistyökumppani. Eli meillähän tätä täällä pyöriteltiin ja tehtiin, ja oli todella mielenkiintoinen tämä tietoa tuottaman hankkeen projekti. Ja avasi meilläkin erittäin paljon niin kuin uusia näkökulmia tähän niin kuin datan hyödyntämiseen ylipäätään tämmöisessä hyvinkin perinteisellä alalla kuin lämpö, vesi ja sähkötoiminnoissa. Ja mä voisin tuosta ehkä nopeasti, suuri osa varmaan nyt tietää vähän Alvaa, mutta lyhyesti kertoa. Eli mä oon itse siis Tulirannan Tomi ja oon täällä Alvalla digitaalisen liiketoiminnan päällikkönä, ja mun yhtenä osalla kuuluu näiden uusien datapohjaisten digitaalisten palveluiden kehittäminen ja rakentaminen, ja tämäkin osuu sitten meikäläisen tontille. Ja ollut tosiaan tässä mukana meidän puolelta, ja sitten lämmin puolelta on Martikaisen Riku, mutta hän ei ole tässä mukana tänään. Mutta mä ihan nopean esittelyn vielä tuosta siis. Mehän tuotamme Jyväskylän alueelle sähköä, lämpöä ja vettä. Ja Jyväskylän kaupunkihan meidät omistaa. Ja siellä on sitten vähän muitakin osakkaita, osuuksia, mitä tässä on niin kuin mukana. Eli meillä on se tytäryhtiöitä on muutama. Ja sitten me ollaan mukana vielä tuolla oikeassa reunassa olevissa yrityksissä. Ja tällä hetkellä meitä on tuommoinen 250 vähän alle työntekijöitä tällä meillä Alvalla. Eli ihan kohtuukokoinen työnantaja tällä Jyväskylän alueella. No tässä on vähän lyhyesti kerrottu paljon meillä on sähköverkkoa täällä. Eli vähän toimitaan sähkön siirron osalta täällä Jyväskylän alueella. Enää emme toimita sähköä tai myy sähköä, vaan sähkön myynti menee meillä tuonne väreille, mutta edelleen sähkön siirtoa tehdään täällä Jyväskylän alueella. Ja itse asiassa oltiin muuten edullisin verkkoyhtiö Suomessa, joka tarjosi sähkön siirtoa. Et siinä ollaan kovalla tasolla. Sitten meille kuuluu nuo vesiverkostot Alvan alle. Ja nyt niin kuin seuraavana on tämä lämpöverkko, mihinkä tämä äskeinen keissikin nyt sitten liittyy, eli siihen kysyntäjouston ja sen potentiaalin hyödyntämiseen meillä täällä. Ja
tuolla viimeisessä kappaleessa onkin, meillä on täällä lämpöverkkoa melkein 500 kilsaa täällä Jyväskylän alueella, plus sitten pikkusen Viitasaarella, ja noin 5000 asiakasta meillä on tuossa kaukolämmön piirissä. Ja murto-osalla on tällä hetkellä nyt sitten käytössä tämä kysyntäjoustopalvelu. Ja tämähän nyt lähti sitten tuossa on vielä tunnuslukuja muutamia. Näin mennään milloin. Eli tämä lähti tämä meidän ajatus siitä, että ylipäätään, jos mietitään tuota lämmön kulutusta niin kuin kaupungin alueella, meillä on se 5000 asiakkuutta tuolla kaukolämmönverkon päässä, ja siellä tulee tosiaan niitä kuormahuippuja, niitä piikkejä, ja ne on erittäin kalliita niin kuin tuottaa meidän. Eli kun menee sen keskikulutuksen yläpuolelle, päästään tietylle tasolle, siinä rupetaan maksimitasosta olemaan sen 80% tuntumassa, niin siitä ylöspäin se on äärimmäisen kallista tuottaa se lämpö sitten tuonne asiakkaan kiinteistöön asti. Ja niin kuin mä sanoin aluksi, että meillä on tällä hetkellä murto-osa asiakkaista kiinni kysyntäjoustopalvelussa, ja nyt haluttiin tehdä tämmöinen harjoitus datan pohjalta, eli me napattiin ne meidän 150 isointa kaukolämpöasiakasta sieltä meidän asiakasrekisteristä datan perusteella, ja he niin kuin kuluttaa suurimman osan meidän kaukolämmöstä. Ja laskettiin siitä se potentiaali, että jos he olisivat meillä kysyntäjoustopalvelun piirissä, paljonko asiakas säästäisi ja paljonko me säästettäisiin meidän tuotannon näkökulmasta. Ja kummastakin päästä se säästö on aika huikea. Eli asiakkaan hinnoitteluhan menee käytännössä silleen, että me katsotaan sieltä asiakkaan datasta 3 edellistä vuotta, katsotaan sieltä ne kulutuspiikit, ja niiden perusteella annetaan sellainen huipputehomaksu sinne asiakkaalle, mikä on sellainen kiinteä kuukausimaksu, jonka päälle tulee sitten ihan tuo käytön mukainen energiamaksu. Eli asiakas säästäisi näissä huipputehomaksuissa reippaasti, kun me saataisiin sen kysyntäjoustopalvelun avulla ne huiput leikattua pois. Ja tosiaan meidän tuotannon päässä säästyisi hirveästi sitten resursseja taas. Eli tämmöinen win-win situation tällä kertaa, ettei ainoastaan että tuottaja voittaa, mutta kyllä se nyt on niin kuin sanotaan ihan kummakin tässä voittaa tällä kertaa. Ja tuossa oli vähän nyt, tuossa jo aiemmassa esityksessä käytinkin lävitte, täällä on samoja slideja itse asiassa mulla, mä en niitä ihan hirveän paljon nyt käy lävitte, mutta tässä meillä on nyt, kun meillä oli tietyt kategoriat rakennettu, millä me lähdettiin liikenteeseen noista meidän kiinteistötyypeistä, siellä on kappalemäärät ja kulutukset per kiinteistötyypit, niin tämän perusteella nähdään tosiaan, että siellä on kovat kulutukset on näissä kategorioissa ja näillä asiakkailla. Ja sitten me ruvettiin laittaa näitä yhteen, näitä kulutuksia per kategoria, niin kuin tuosta näkee tuosta kuvaajasta, että siellä on tämmöisiä piikkejä. Esimerkiksi tuo keltainen on virastot ja liikekiinteistöt, ja niiden kulutus on kohtuu iso muutenkin, ja sitten siellä on ne todella isot piikit tuolla. Ja noin kun me saadaan leikattua pois sieltä, niin silloin säästää rahaa kumpikin osapuoli. Ja nyt sitten, kun me ruvettiin laskemaan näitä potentiaalia just tällä niin kuin time shifting meiningillä, eli me siirretään niitä kulutushuippuja ajallisesti eri ajankohtaan, niin saadaan niitä säästöjä sieltä. Ja tässä, niin kuin tuossa edellisessäkin todettiin, että säästöt oli siellä, puhuttiin 1,1%, mutta sehän tarkoittaa lähinnä, että tässä ei ole kaikkia koko meidän massaa, että tässä harjoituksessa seuraava vaihe onkin, että otetaan massaa enemmän tänne mukaan ja erityyppisiä kiinteistöjä, me saadaan varmaan vähän eri lukemat, mutta kyllä täällä niin kuin puhutaan vuositasolla niin kuin noin 1 miljoonasta, vähän reilu, mitä tällä voidaan niin kuin säästää. Eli kyseessä on kuitenkin euromääräisesti iso säästö. Ja tarkoittaa nyt vaan sitä, että meidän pitää saada mahdollisimman moni kiinteistö kiinni tuohon kysyntäjoustopalvelun piiriin. Ja mitä se tarkoittaa, niin silloin asiakkaalle tarvitsee tehdä sinne lämmönjakokeskukseen remontti, vähän automatiikkaa lyödä sinne, ja nyt sitten sen avulla me pystyttäisiin ohjaamaan näitä kiinteistöjä tietyllä ohjelmalla. Ja mehän käytiin nyt tässä lävitse
itse asiassa tuossa oli esityksen lopussa, mä voisin mennä sinne. Et ekana yleisellä tasolla käytiin nämä perinteiset 5 kategoriaa, siellä oli kouluja, päiväkoteja, liikekiinteistöjä, niin ajateltiin, että nyt me heitetään nämä romukoppaan ja jaotellaan aivan uusiksi nämä kategoriat. Meidän tavoitteena niin kuin tuotannon näkökulmasta olisi se, että me saataisiin meidän kiinteistömassasta niputettua yhteen sellaiset kiinteistöt, mitkä käyttäytyvät keskenään hyvin samankaltaisesti, joka taas mahdollistaa sen meidän tuotannon päästä, että me pystytään ajamaan näitä kiinteistöjä, ei mennä ihan kiinteistökohtaiseen ajoon, vaan me pystytään ajamaan tiettyjä kiinteistöryhmiä. Niin tämä on niin kuin se porkkana meille tässä. Ja että siihen niin kuin päästään, niin meillä oli siellä niin kuin se ryhmittely, mitä me käytiin siinä edellisessä esityksessä, niin se oli haasteellinen, se opetti meitäkin ihan hirveästi ylipäätään niin kuin datasta ja sen laadusta ja sen määrästä, että millä tasolla se täytyy olla, datamassat, datan laatu, eri muuttujat, että me päästään niin kuin sille tarvittavalle tasolle, että pystytään hyödyntämään sitä. Ja nyt tässä mentiin sitten vielä, opottiin syvemmälle tässä esityksen lopussa. Mä kelaan kanssa, täällä on samoja kalvoja, mun ei näitä kannata käydä lävitse. Eli me lähdettiin tämmöiseen kiinteistökohtaiseen kulutukseen ja ruvettiin miettimään, että meidän pitää saada lisää muuttujia kiinteistöistä. Et siellä on totta kai se tilavuutta, neliöitä, rakennusvuotta, rakennustyyppiä, mutta sitten niin kuin meidän pitää saada sinne mukaan tietysti säävaihtelut, mahdollisesti tuulivaihtelut, sisältä pitää saada lämpötiloja, ilmankosteutta, paineantureita. Eli me päästään muodostamaan tämmöinen niin kuin kiinteistökohtainen fingerprintti. Et meillä on sitä dataa enemmän sitä yhdestä kiinteistöstä, jonka jälkeen me lähdettäisiin tekemään sitä ryhmittelyä uudestaan tarkemmalla datalla noista per kiinteistö. Ja meillä tämä harjoitus jäi nyt siihen vaiheeseen, että me ruvettiin vähän pureutumaan tänne tarkemmalle tasolle, tänne kiinteistötasolle. Ja tavoitteena tässä olisi meille, että me saataisiin nytten tulevan joko tämän vuoden aikana, ensi vuoden alussa joku pilottikiinteistö, missä meidän on mahdollista saada tarpeeksi muuttujia, eri tietolähteitä sen kiinteistön käyttäytymisestä. Ja tämän avulla me saataisiin tuo fingerprintti yhdestä kiinteistöstä. Ja me voitaisiin testata nyt edes aluksi yhden kiinteistön ohjaamista täysin automaattisesti. Mutta meidän täytyy muistaa, että tämä kysyntäjoustopalvelu toimii myös tuottajan näkökulmasta, niin tämä palvelu pitää olla käytössä sitten yli puolella meidän kaukolämpöasiakkaista. Mutta jostain tämä niin kuin on aloitettava tämä työ tekemään, ja tässä on nyt hyvä alku tähän näin, että me saadaan nyt jotain pilottiasiakasta kautta näyttöä, että hei, sä oikeasti pystyt säästämään tällä meidän uudella niin kuin tekoälyyn pohjautuvalla kiinteistön ohjauksella ja tuo sitä ilmi, että me saadaan tuonne maailmalle meidän myynnille tavaraa ja referenssikohteita. Mutta tässä niin kuin on iso potentiaali, mutta toki tämä edellyttää hyvin paljon vielä töitä sen datan suhteen ja kiinteistöjen suhteen. Eli me ollaan ihan alkumetreillä tässä, mutta mä oon siitä onnellinen, että me päästään jatkamaan nyt tätä sitten vähän eri hankkeen puolella. Tästä, mihin me nyt jäätiin. Meillä jää tähän mielenkiintoinen tilanne päälle, ja mä toivon, että sieltä saadaan tulevan vuoden aikana sitten vähän sellaista konkreettista tulosta ja päästään käytännössä jalkauttamaan sitten. Hankkeen osaltahan se niin kuin käyttöönottohan ei kuulu sinne, mutta päästään, että saadaan tämä käyttöönotto valmiiksi ja päästään testaamaan tätä sitten aluksi edes yhden kiinteistön osalta. Mutta niin kuin todella mielenkiintoinen keissi ja hieno on ollut tässä mukana. Tämä on ollut tosi opettavainen, ja itse tosiaan, kun mä puhun niin kuin datan puolelta, mutta myös sitten meillä oli Martikasen Riku, joka vastaa tuosta meidän lämpöpuolesta, niin hänellekin tämä oli uudenlainen tulokulma, niin kuin kysyntäjouston niin kuin potentiaali ylipäätään.
että tämä on niin kuin semmoinen ekstra boostaus vielä tälle meidän kysyntäjoustopalvelulle, että meillä on tuo normi kysyntäjousto jo olemassa, mutta sitten kun me lähdetään tämmöisiä ominaisuuksia viemään sinne, niin ollaan jo hyvin pitkällä. Ja silloin se tarkoittaa myös, että meidän tuotannon kautta me pystyttäisiin ajamaan erilaisia näitä kiinteistöjä. Mutta tämä oli hieno hanke ja oli mukava olla mukana, ja tämä tosiaan antoi paljon, mutta herätti myös erittäin paljon uusia kysymyksiä. Kiitos Tomi. Tuossa oli... Tämmöinen lyhyt yhteenveto. No, oli, ja tietysti siellä tuli vielä sun esityksessä vähän lukujakin, niin tämmöisiä euromääräisiä lukuja. Se eurot on yleensä se, mitkä niin kuin, laittaa hommia sitten ihan oikeasti eteenpäin, ja niin kuin, mielenkiintoinen niin kuin, ollut seurata tämän hankkeen aikana tätä työskentelyä, että kuinka hyvin yhteistyö on mennyt, ja totta kai se vaatii myös teiltä niin kuin inputtia, ja palavereja on pietty, ja niin kuin se, että ymmärrystä on tullut siihen teidän dataan, että tämän hankkeen puitteissa, kun sitä on kaiveltu. Että Kyllä. vielä ei ole ihan valmiita. Mutta hyvällä alueella. Ja jostain se on lähettävä, koska tämä on ihan tämmöistä uutta hommaa. Niin. Kyllä, nimenomaan. Hyvä, mutta hei, kiitos Tomi puheenvuorosta, ja meillä näyttää olevan 9 minuuttia aikaa, ollaan vähän myöhässä. Mulla on tuossa muutama slaidi niin kun oikeastaan Jamkin näkökulmastakin siitä, että mä laitan tuosta jakoon, puhun vähän loppuyhteenvetoa tässä. Ja nyt varmaankin tulee jakoon nuo kalvot, eli tämä oli se kalvo, mihinkä mä viimeksi pysähdyin, eli nyt on asiantuntijat esitellyt, ja nyt ehkä tässä, kun Anttikin puhuu tuosta aika paljon noista data-analytiikan menetelmistä liittyen tähän kaukolämpödataan, niin sitten tuo Tomin puheenvuoro tuossa vähän niin kuin itse asiassa kertoo enempikin siitä, että mikä se on se yrityksen näkökulma ollut näissä, ja hieno tosiaan huomata ja kuulla, että hankkeesta on ollut yrityksille hyötyä. Sitten puhun vähän niin tuosta, meillähän oli tässä hankkeessa niin tietoisuuden levittämistä myös yhdessä työpaketissa, ja niin meiltä löytyi, me piettiin viime syksynä webinaarisarja, Syty datasta webinaarisarja, jossa oli 4 eri webinaarikertaa, ja tämä niin itse asiassa yllätti meidät, tunnin webinaareja, ja ne oli noin kuukauden välein. Tuolla näkyy digitalisaatio ja datan merkitys, tuolla suluissa on 109, tarkoittaa, että montako ilmoittautui kyseiseen tapahtumaan, ja sitten toi perässä oleva luku 146 on se, että paljonko oli eilen kyseisellä videolla YouTube-katselukertoja. Eli nämä löytyy nämä webinaarit tallenteena tuolta jamk.fi/tekoäly, niin siellä on sitten linkit Jamkin YouTubeen, mistä niitä pääsee kurkkimaan. Ja tosiaan, kuten huomataan, niin ehkä semmoista pientä väsymystä tuossa on tullut. Nämä oli torstaisin tosiaan kerran kuukaudessa kello 15-16, joka ehkä on ollut sen aika hyväkin aika, että siinä on voinut, ja ne on ollut tarpeeksi lyhyitä, niin ihmiset on tullut niitä kuuntelemaan, ja että tietysti tuosta, kuten huomaatte, pientä turnausväsymystä on näkyvissä, mutta on meitä positiivisesti yllättänyt, ja se palaute, mitä ollaan sitten kyselty jälkikäteen, niin ollut positiivista palautetta. Nämä on aika kansantajuisia, ei mennä kovin syvälle asioissa, ei mennä teknisiin asioihin, mutta hyvä vastaanoton saanut. Katsotaan nyt sitten puolen vuoden päästä, että paljonko niitä ihmiset on käynyt lisää katselemassa. Ja sitten oikeastaan hankkeesta havaintoja ja oppeja, mitä meillä on tässä nyt kertynyt, niin yritysten ymmärrys siitä datasta ja sen tuomista mahdollisuuksista on kasvanut huomattavasti. Niin kuin, no oikeastaan tämänkin hankkeen aikaan, mutta meillä on aikaisemminkin ollut data-analytiikkaan pohjautuvia hankkeita, niin ensimmäinen alkoi 2018, niin sanotaanko näin, että tämä hanke on ollut helpompi, tämän hankkeen kanssa on ollut helpompi lähteä liikenteeseen kuin sen.
Eli ihan selkeästi niin kun hankkeet, mitä on ollut, niin on niin kun saanut aikaan sen, että ymmärrys datasta on kasvanut yrityksissä. Toki sitten sanotaanko näin, että jos tehdään yli 10 pilot-keissiä, niin ihan kaikki ei voi onnistua, mutta niistä saadaan aivan älyttömästi oppia. Ja oikeastaan mitä siellä on niin sellaisia asioita, mihinkä me ollaan niin huomattu ja kiinnitetty huomiota, niin on se, että se datan laatu, se on toki taas parantunut viimeisten vuosien aikaan. Tuolla on esimerkiksi tuo toisviimeinen bulletti on, siellä puhutaan tästä pilvipalveluista. Yritykset on aika paljon ottanut pilvipalveluita käyttöön. Se data on ollut helpommin nyt saatavilla kuin aikaisemmin. Ja toki kun sinne pilvipalveluihin on menty, niin se ymmärrys siitä omasta datasta on kasvanut. Tiedetään, mitä kerätään. Siellä on useampi henkilö yrityksissä, jotka sen datan saa. Mutta sitten tietysti sellaisia muita haasteita siellä on ollut, että yrityksillä on aika kiire. Ja niitä kun määritellään noita pilot-caseja siellä, niin siellä me ollaan aina yleensä saatu kiinnitettyä 1 tai 2 henkilöä sinne yrityksestä. Mutta se, että kuinka kiireisiä he on, kuinka paljon he pystyvät antaa meille niin kun, lisätietoa siitä, niin se vähän vaihtelee, mutta se, että jos yritys pystyy sitouttamaan, se ei tietystikään tarkoita sitä, että pitää olla täyspäiväisesti, vaan silloin tällöin joutaa palaveraamaan ja vastaamaan meidän tyhmiin kysymyksiin. Sitten oikeastaan yhteenvetoa. Paljon on saatu osaamista sekä me ollaan tosiaan pystytty hankkeen puitteissa tekemään näitä Edge AI-hommia. Niistä on tullut tietämystä, mitä se esimerkiksi se Jetson Nano, kuinka paljon se pystyy ottaa dataa vastaan. Huomattu, että siellä niin se koodi, mitä kirjoitetaan, niin sen pitää olla aika hyvin optimoitua ja siellä ei tehdä turhia silmukoita, varsinkin kun datamäärät on suuria. Se toki kaikki uusimmat menetelmät, mitä täällä on pyritty soveltamaan, niin ne on tullut tutuiksi. Ja sitten tietysti se, että niin kuin tuossa Tomikin mainitsi, niin sitten kun sitä dataa ruvetaan kaivamaan, visualisoidaan me sitä ensin, niin sieltä löytyy asioita, mihinkä pitää niin kuin kiinnittää huomiota ja löytyy semmoiset, että tämä olikin tällaista, ei tämä ollutkaan, meillä ei niin kuin ihan ne alkuperäiset oletukset pitänyt paikkansa. Sitten se, mikä ollaan tässä huomattu, niin siis tämmöiset dataan pohjautuvat projektit, niin niiden työmäärät, työajat vaihtelee hyvinkin suuresti, riippuen tietysti datan monimuotoisuudesta tai monimutkaisuudesta tai määrästä, mutta myös siitä, että sieltä yhtäkkiä tuleekin, hei, nyt voisi tästä datasta tehdä vielä tällaista juttua ja tämmöistä juttua, niin ne voi hyvinkin paljon sitten vaihdella. Ehkä tärkeänä asiana myös se, että ei pelätä epäonnistumisia, se joku pilot case, vaan ei niin kuin yksinkertaisesti sillä datalla onnistu, tai sitten siinä data voi olla heikkolaatusta, sitten ruvetaan miettimään jotakin muuta, tai sitten sitä dataa vaan yksinkertaisesti ei ole saatavilla, ja sieltä puuttuu jotakin hyvin oleellisia asioita. Mutta että sekin on ymmärrys ja tieto siitä, että niin hei, nyt pitää ruveta keräämään sitä tiettyä dataa. Ja hyvinkin semmoisia pellepeloton tyylisiä ajatuksia, ideoita, että saisikohan tästä tällaista, että on se tieto sekin, että nyt tästä puuttuu jotakin ja rupeamme keräämään sitä dataa. Mutta siinä oikeastaan niin kun oli tämän projektin semmoinen yhteenveto ja kiitos kaikille osallistuneille ja kuuntelijoille, ja tämäkin loppuvebinaari niin tullaan laittaa tuonne tekoälysivuille, siinä voi mennä hetki aikaa ennen kuin se sinne tulee, mutta löytyy tosiaan sieltä jamk.fi tai tekoäly, niin sinne sivulle tulee tallenne tästä.
Hyvä. Kiitokset kaikille osallistumisesta ja päätämme tämän webinaarin tähän.